No niin, tervetuloa kuuntelemaan seuraavaa Kaukonen kästiä vieraana tänä Krisse Aalto. Ja ihan alkuun pitää kiittää näistä laitteista Kuopion poveri ja Aku, joka mulle hommaston on Zoomin ja, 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 muita, muita hommia jeesailu meikäläistä. Ja pääyhteistyökumppanina tässä koko kästi kaudella J.H. Soundi. J.H. Soundilta löytyy BC Racingin alustasarjat, D2-alustasarjat. Ehkä. <coughs> ja ja vanteet tota, plus hifit ja kaikki muut. Käykää katsoa skihosound.fi ja tulevaisuudessa tulee myöskin alennuskoodi sinne, mutta ei vielä tässä jaksossa, mutta siitä kerrotaan myöhemmin lisää. Ja tietenkin, no Krisse täällä tarjoili novelle, mutta Nokian Panimo meillä on yhteistyökumppanina, niin tota, Katsotaan, maistuisiko Krisselle joku juoma? Ehdottomasti. Mä otin itse asiassa valinnanvaraa meille. Okei. Okay. Maistuuko sulle? Mä tiedän, että yksi sulle ainakin maistuu. Ei, ei pysty. Ei, ma ei, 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 ei maistu. Ei, ei maistu, eli omena siideriä ei maistu. Se ei kyllä yleensä maistuisi, mutta meillä on nyt tämä tipaton ja roskaruoton ja se ja ja toi tammikuun. No sitten meillä olisi B-sharpia. En ole ikinä maistanut, joten kyllä, kiitos. Okei, okay. olisi ollut sitten... No sitten mä annan sulle lahjaksi vielä mansikka-limsan. Hei, joo. Niin, juot sen joo. sitten joskus saanus Vai haluatko juoda heti? Tiedätkö tästä se kirsikamaku? Joo. O, mun lemppari. Okei, okay. no tutsit kisoissa tiedä juoma. sitten ensi kesänä. Ja alkuun pieni... <Ky> pieni tota, homma, minkä takia olin ottanut tuon omenasiideri ihan sua varten, että kun seinällä on mun moottoririkon jälkeen. Joo, mulle Me... kyllä maistuu normaalisti kyllä. omenasiideri. Mutta otetaanko, juokse sitä vai haluatko maistaa energiajuomaa? Mä haluan maistaa. Siitä. Kiitos. Mä annan sulle nämä kaikki, niin voit okay. sitten maistella, maistella sitten myöhemmin. Niin, kumpi näistä on parempi? Ei, miten monta makuun öö, näitä? on kolme, eli B-Sarpi, energiajuomia. Siinä on originaali, on toi musta, sitten on... Punainen on reddi ja sitten lemoni on toi. Ne on sitten kaikki to... sokerittomia. Ne on kaikki soker... sokerittomia. Eniten makua on ehkä tässä punaisessa, mutta tässä... Mä otan Otetaan molemmat punaiset. punaiset. Hei, kiitos kun oot tullut vieraksi. Me höpäteltiin tästä jo seinäjoella elokuun lopussa ja nyt jo näin tammikuun puolessa välissä saatiin homma pyörimään. Joo, heti perään, mutta joo, kiitos kun pyysit mua. Tosi kiva päästä juttelen sunkaan. Öö, sä olit yksi niin kuin ekoja, ketä mä mietin, että kun mä alan tätä tekemään, niin mä haluan sut ehdottomasti tähän. Muita oli sitten tietenkin Huttusen Laurit ja muut, mutta mm. su sulla on sen verran värikäs tausta <coughs> ja tietenkin naisena vielä tässä meidän lajissa aika niin yksinäisenä. No, nykyään tietenkin helmeelenä ja muita koko ajan tulee lisää. paremmin, mutta joo. Mut, mut ei kai siinä. riftin kuljettaja, hevosalan, onko sä yrittäjä vai kouluttaja? Joo, yrittäjähän mä oon siis ratsastuksen opettaja ammatiltani ja nykyään myös liikenneopettaja ja, ja, ja. teen siis yrittäjänä yrittäjänä niinku Autokoulussa on töissä ja sitten pidän ratsastustunteja ja ratsastan muiden hevosia ja niin edelleen. Ja, ö, tänä vuonna tulee kuule 10 vuotta siitä, kun mä aloin ajaa driftingiä. Joo, 2022, niin 2012. 12, kyllä, kyllä. kyllä. No, siitähän pääsee sitten aika nope nopealla sillalla <coughs> sinne. Mistä se kaikki lähti ennen sitä, kun sä aloit ajamaan kilpaa itse asiassa. Joo, no jos mennään nyt ihan, niin kuin ihan juurille. Kaikki aina kysyy, että miksi mä oon innostunut moottoriurheilusta ja mä en ikinä osaa vastata, koska en muista aikaa, milloin mä en olisi ollut kiinnostunut autoista. Niin kuin, että on tosi vaikea sanoa, että mistä se alkoi. Mutta tota, mun isä on ajanut ratamoottoripyörällä niin kuin kilpaa, eli road racingiä. Öö, tosin sitten, kun mä oon ollut joku 4-5-vuotias, niin sitten hän oli jo sen verran alkoholisoitunut, että ei enää ajanut. Mutta siihen asti, että siis mulla on niin paljon jotakin kuvia, missä mä vaippa ikäisenä, tiedätkö, konttaa jossain varikolla, että ehkä se on sieltä vähän niin jäänyt. <coughs> se voi olla. Se voi olla, ja sitten... No mulla on kolme veljeä, että meidän leikit oli aina niinku, autoleikkejä. Et en muista, et mä muista, että mä olisin kauheasti leikkinyt millään, millään niinku barbeilla. Nii, et... tai poneilla. No e poneilla kyllä, oli Hyung <lutua> mulla keppihevosia. Yeah. Ai sit... silloin jo? <lutua> joo, joo. 80-luvulla. Mut ne tehtiin villasukasta. Aa, niin joo, sehän oli joo. <lutua> joo, Juu, sanoi, kyllä. se oli se retromalli, se aito. Joo, ei saa nykyään Tokmannilta löytyy. <lutua> silloin piti ihan tehdä. Joo, silloin piti tehdä. Mut joo, no tota mä oon ollut 16, kun mä oon ostanut ekan oman auton. Mä näin siis keltaisessa pörssissä kuvan Opel -Manta Aasta, ja sitten mä sanoin iskälle, että, että, mä haluan ostaa tämän auton, että autoksi mä oon sit niinku korjaamaan sitä. No sehän kaljapäissään lupas. Ja mä menin sitten, mä olin töissä yhdellä heppatallilla aina illat ja viikonloput, niin mä menin sinne, että voiko mä saada vähän kottia, että pitäisi yksi auto ostaa. Ja sitten että joo, että mä paljon se tarvit. Ja mä sitten sain, oli mulla säästös jonkin verran ja vähän kottia. Ja se auto oli siis Oulussa, ja mä muistan, kun mä soitin sille miehelle ja sanoin, niin kun mä, ei mulla ole mitään käsitystä, miten autoja ostetaan, ja mä olin siis 16, <tuh> ja, ja. ja mä soitin sille, että joo hei, että mä haluaisin ostaa tämän auton, sitten soi, että aha, sit niin kuin, selvä. Seuraava kysymys, en kysynyt mitään siitä autosta, vaan seuraava kysymys oli, että voisitko sä laittaa sen junaan, Juna, junalla Helsinkiin se auto, sitten se äijä oli sillai, niin kuin... Mistä tämä auto oli? Se oli Oulussa niin, niin, joo, tai joo, Oulun joo, salossa, mutta Oulusta joo. se lähti niin kuin junalla sitten Helsinkiin, että mä maksoin sen auton joo. etukäteen ja sitten se pisti sen junaa. Ja... Ei ole varmaan useasti käynyt kyllä tällaista tai en <laughs> ole koskaan kuullut. <laughs> joo, ei, en ole toista tehnyt, eikä siis siinä mitään. Se meni kaikki hyvin, auto tuli Helsinkiin ja iskänkaan mentiin sitä sieltä hakemaan. Mä muistan, kun se koko matkan, me asuttiin siis Vantaalla, niin Helsingistä Vantaalle, niin koko matkan kun se ajoi sillä autolla, niin kirjosi, että minkä paskalla ihan mä oon ostanut. <laughs> Ja tota, no sit siihen asti oikeastaan, että täytin 18, niin viikko siitä, niin se auto saatiin kilpiä. Ja se oli sit mun niinku ensimmäinen ja... auto. se on nyt tämä, mikä sulla on vieläkin. Ei. Ai, ei mulla, on ollut, mulla, on ollut, kolme aamantai eli tämä ensimmäinen, mä olin tosi rakastunut siihen, mutta se oli tosi mätä. <laughs> ja tota, no sit mä ostin ihan varaosa mantan, ja sitten 2004 mä oon ostanut ne oli kyllä kaikki kolme, siis mulla oli pahimmillaan seitsemän takaveto -oppeleja. meidän pienessä pihassa. Me asuttiin <tuh> siis niinku ihan tämmöisellä pienellä omakotitaloalueella okay. Vantaalla. Meillä ei ole siis ikinä ollut mitään peltoautoja eikä mitään tällaista, mutta mulla oli aina iso rivi erilaisia takaveto siinä pihassa. Ja vanhemmat oli tietysti onnellisia ja ylpeitä tyttärestään. Ja... Joo, mutta siis ni sieltä se on niinku lähtenyt. Ja sitten... Niillä oppeleillahan ajettiin kaikki yöt läpeensä kauhealta sivuluisua niinku talvella ja jääradalla ja joka paikassa ja, ja, ja no sitten 2010 mä oon ostanut ekan BMWn E36 ja sittenhän se oli niinku ei maailmassa <coughs> ei ollut enää mitään muuta, se oli sitä vaan ja, ja sitten tuota joi vähän niinku rataa sellaista BMW-kerhon sprinttikappia ja sitten jäärataa piikeillä ja Tämmöistä. Ja seurasin kyllä niin driftingiä ja kiinnosti, mutta niin kuin, se oli ihan jotenkin, että vaikka jostain olisi keksinyt rahaa, niin en mä olisi tiennyt, mitä, että mitä mun pitää niin kuin tehdä, niin tiedätkö, koska joo. Ei ol, mulla ei ollut mitään niin kuin, taustaa eikä mitään sellaista kaveripiiriä tai... Niin kuin, et se oli ihan täysin niin jotenkin tuntui mahdottomalta ajatukselta. Niin kyllähän se nykyään on, on vähän helpompaa jopa lähteä driftingiin. On mm. Whatsapp-ryhmät, on Joo. Facebookissa ryhmät ja moni ajaa ja mm. niin kuin tätä, että sä pääset niin kuin helposti. Mutta varmasti silloin 2010, 2011, 2012, mm. kun säkin oot aloittanut ajamaan, niin ei silloin. Joo, niinku, kyllä... Silloin piti kyllä kaikki niinku kaivaa kaikista kivenkoloista kaikki tieto, että tätä voi lähteä ajamaan. Joo, se oli, oli niin kuin... Ja sitten just jotenkin, kun ei, vaikka mähän sitten opiskelin niinku autoa vaan siksi, että mä saisin itse korjaa niitä romuja, että just kun ei isä sitä ei sitä aina niin kiinnostanut ja sitten tosiaan kun se ryyppääminen kiinnosti koko ajan enemmän, niin ei se niinku enää sillä ollut mun apuna niiden autojen kanssa, että sitten oli pakko niinku itse osata. Joo. Ja en ole ikinä halunnut sitä tehdä työkseni, mutta halusin vain ymmärtää niistä omista romuista jotain. Niin... Sä oot käynyt sen kuitenkin koulun loppuasti? asti? En. Mä, en mä lopetin viimeisen vuoden alussa. Että ne kaksi ekaa vuotta on käynyt kokonaan osan. Nyt silloin osan käydään niinku... perushommat, niin, niin ei joo. sitä enää viimeistä ja siis En mä tiedä, jos nyt katsottaisiin. Niin siis osasin mä hitsata ja sitten mä osasin vaihtaa mun c kadetti jonkun jakoketjun, ja tiiäks, mä osasin niitä omia autoja, mutta niinku enhän mä pysynyt missään opetussuunnitelmassa, mulla oli aina joku oma romu siellä niin, niin, hallissa, joo. ja se oli sille opettajalle ihan fine, se oli niinku, että tee vaan. Tyytyväinen, että <laughs> okay. <kun> tekee jotakin. Joo, <laughs> joku, joku Kyllä. tekee jotakin. Mutta joo, siel, sieltä, ja sitten tosiaan ää, no mulla oli niitä hevosia siis, niitä oli paljon, ja, ja sitä mä tein, ja Tietysti niin se vei niin paljon aikaa ja rahaa, että, että myös niin ymmärsin, että ei ole molempiin niin muutenkaan mahdollisuutta. Mutta sitten mulla oli erinäisten vaiheiden jälkeenä yksi oma hevonen, minkä mun mummo oli mulle ostanut. Ja se hevonen sitten potkasi multa jalanpoikki. Kyllä, ja, ja kyllä. Tota, onnenpotku. Se oli onnenpotku todellakin. Siis, se meni aika pahasti. Se oli niin avomurtuma, että se luu tuli pihalle ja mut leikattiin sitten jorvissa. Ja, ja aluksi mä ajattelin, että mä en myy sitä hevosta, että kyllä tämä jalka tästä paranee, ja sitten mä olin jo sopinut sille yhden ratsastajan siksi aikaa, kunnes mä toivun. No sit ekassa niin kuin kontrolliröntgenissä ne sanoi, että, että, että tässä on nyt jotain niin kuin vituillaan, että tämä ei ole yhtään luutunut. Että ja. se oli niin kuin edelleen ihan poikki se luu, että pitää leikata uudestaan. Ja sit se lääkäri kyllä sanoi mulle, että et että, että sä ratsasta niin todella pitkään aikaa, ja sittenkin kun salat alat ratsastaa, niin et sä tolla hevosella, että sä et saa tippua. Niin, ja niin, mä ajattelin, että no, to, hevoselta kyllä joskus tulee tippumaan. Ja, ja sitten mä kysyin mummalta, et, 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 niinku, että, että, sä hevosen mulle ostanut, että, että jos mä myyn sen. niistä sitten sanoin, että, että sillä eholla saat myydä, että ostat jotain, mikä tekee just onnelliseksi. Jo. No sehän oli sit tosi helppoa. Sitten mä sen mun sen ensimmäisen soarerin. Ja, ja, tota, äh, joo, se oli niinku, olisiko ollut syys-lokakuuta, kun se jalka meni poikki, ja sitten mä oon tyyliin marraskuussa tapsamurtoolta käynyt ostamassa sen soarerin. Kepeillä menin sinne, en pystynyt itse ajamaan Juho, jonka mä olin silloin, niin se ajoi sen sitten pois sieltä, ja, ja tota sitten mä kävin kyllä vielä ennen lumia ahvenistolla ajamassa niin, että mä pystyin vaan vasemmalla jalalla. Käytin kaikkia polkimia vasemmalla jalalla. Se oli vähän hasardia se meno. Itse ajattelin, oikealla se voisi onnistua. <laughs> Joo, mutta vasemmalla kaikkia, niin se oli vähän sellaista. Siinä oli halua silloin. Joo, että. siinä oli, siis polte oli niin kova. Ja siis sillä perusteella, yhden ajokerran perusteella, että mä kävin kerran ajaa märällä ahvenistolla. Ja sitten mä olin ensi vuonna mä ajan kilpaa. Ja sitten sen talven aikana mä hommasin sponssia ja sit mä aloitin ajaa. <laughs> et se... Se, se, oli niinku, se. oli aika vauhdikas aloitus myöskin. Joo. myöskin että tota, siinähän, siinähän, batteri lähti heti. Ja... Joo, batteri lähti heti ja mulla oli muutenkin siis niinku ihan hyviä isoja yhteistyökumppaneita heti silloin alussa. Mutta ilman niitä se ei olisi kyllä ollut niinku mahdollistakaan, että et oma niinku, Taloudellinen tilanne muutenkin silloin oli niin kuin semmoinen, että ei, ei olisi pystynyt mitenkään niin kuin tehdä mitään tuollaista, jos ei olisi ollut isoja hyviä yhteistyökumppaneita. Että... Toki nyt niin kuin jälkeenpäin mä tiedostan, että joitain asioita olisi kannattanut niin kuin tehdä eri tavalla, mutta sitten mä olen myöskin kyllä kauhean semmoinen, että en mä oikeastaan osaa katua mitään, koska sitten sit jos mä olisin tehnyt yhdenkin asian eri lailla, niin sitten mä en välttämättä olisi tiedätkö, tässä pisteessä nyt. Niin, kyllä, just, näin, Että just niin kuin, näin. Mut se, ne alkuvuodet oli ihan järkevät, mutta sittenhän mä lähdin ihan liian nopeasti niin kuin pro-tasolle. Niin joo, joo. Si, sillä, sillä, lailla, niin kuin, mutta... Hmm. Mutta sitten, sitten tuli, eli Soareri tuli ja se oli yksi Jitsetalla ja se oli joo. vähän ahtoja nostettu, jos väärin muista. Sehän oli ihan kahdella joo. turbolla ja makio joo. Vakio. 350 heppaa. Kyllä, kyllä. Se oli Musta huikea. ja batteriteipejä. Joo, ja... ja se oli itse asiassa valkoinen, kun se tuli mulle ja se maalattiin. Siis siihen aikaan en mä tiedä, yliteippasiko kukaan. Niin e joo, ei ainakaan, uh. en, niin kuin, en mä tiedä. Mutta se maalattiin kieltävän mustaksi ja sitten batteriteipit ja... Muut logot kylkeen. Ja... Joo, oli hienoa. Mitäs tota, mitä oli ekoja ekoja kisoja? Oliko siinä jotain artukaisia tai... Artukainen oli ihan eka kisa, joo. joo. Ja mä olin ajanut siis sillä autolla viisi kertaa yhteensä ja siihen luetaan mukaan tämä yksi kerta sillä pelkällä vasemmalla jalalla. Ja, niin kuin, että siis se oli aivan sellaista, siis jotenkin se oli niin, tiedätkö, ei mulla ollut mitään menetettävää. Joo. Ja mähän vaan niin kuin, että nyt vaan niin kuin mennään. Vaan. Ja, siis jotenkin, en mä tiedä, mehän lähdettiin niin kuin esimerkiksi Viroon heti ekana kesänä, koska Sallu pyysi mua. Niin, niin mä joo, okei, okay, mä tuun. Ja me lähdettiin sinne minä ja mun äiti ja sitten yksi mun veljistä. Joo. Ja. ja vielä niinku, ei, ei meistä kukaan esimerkiksi olisi osannut tehdä mitään sillä autolla, jos se olisi, olisi hajonnut. Joo. Mutta eihän siihen tarvinnut muuta kuin vaihtaa renkaita ja välillä tankata. Niin, sehän oli helppo. Siis se oli äärettömän helppoa. Kyllä. Ja niinku, jos ei se alku olisi ollut tavallaan niin helppo, niin en mä tiedä, olisiko me jatkanut näin pitkään. Niin, joo, Et joo. siis se alkuhan oli sellaista, että... Just vaihdettiin renkaita ja tankattiin ja joka kisasta pokaali. Ja tiedätkö, mä olin vaan, että vau, wow, onpa niin mukava harrastus. Niin, jos mä tässä katson tätä mun haastattelurunkoa, minkä sä myöskin itse oot nähnyt, niin tota, mennään vähän myöhemmin sitten. Joo. Se ei ole myöskään ollut ihan sitä ruusuilla tanssimista, joo. mutta jutellaan siitä, siitä vahajan päästä. Eka, ekat kisat tosiaan, jo sä ajoit striittiä, pro striittiä, ja, ja tosiaan pokaaleita tuli. Miten kauden jälkeen? Jotain sarja sarjapalkintojakin tuli, muistatko. Joo, siis Street-sarjan voitin silloin ekana vuonna, ja, ja, mun mielestä mä olin Pro Street-sarjan kakkonen heti silloin ekana vuonna. Vaikka mä en ole edes ajatellut ajaa sitä sarjaa, mutta sitten kun mä olin silloin, että no, et kiva, saa ajaa vaan enemmän, et, niinku, mikä ettei. Joo. Ja sitten seuraavana vuonna mä ajoin Pro Street ja olin sarja kakkone. Kyllä, kyllä. Joo. Eli lennokas ja helppo oli <laughs> alku. Joo, se oli. Joo, joo. Mitä tota... Sitten sä ajoit, ajoitko sä pari vuotta sillä ekalla soarerilla vai enemmänkin? Koska sulla tuli sitten tämä toinen, seuraava. Siis, joo, mä asuin Etelä-Suomessa, mä muistan, mä olin Slamitilla töissä. Legendaarinen Slamit. Joo. Onko vielä muuten pystyssä, tiedätkö? Ei, kyllä se on mun joo, mielestä. Joo. On se, Nehän joo. myi paljon kaikkea vakkilaiseen osia. Joo, kyllä. Joo, kaikkea lippaa läppää. Lippaa läppää ja... ja siis tarroja. Tarroja ihan hulluna. Ai, kaikki on halus slämit tarroja. Joo, ja sitten niillä oli kaikkia niitä semmoisia hauskoja. Ah, niin jo, no kaik... fat chicks tarroja sellaista. Niin jo, jo, sellaisia. Joo, <laughs> <laughs> jo, jo, just niitä. Niin mä muistan, niitä postitin siellä niin kuin joka päivä ihan hulluna. Ja sit lippaa ja läppää ja kaikkea. Ja siis Slamitilla oli kiva olla kyllä töissä, mutta... mut joo, mä muistan, mä olin lähes töistä ja joku outo numero soittaa ja sit mä vastaan. Ja se oli Ordenmaan Jukka Seinäjoelta, joka alkoi kertoa, että ne haluu niin kuin rakentaa mulle uuden auton. Jaa. Ja mä olin sillä että mikä vitu juttu tää <laughs> nyt on. Et, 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 niin kuin se, sekin oli jotenkin niin sellainen, en mä tiedä, outoa. Mutta mä olin siihenkin vaan, että joo, niin, joo, niin, niin, joo. että si ilman muuta. Silmät yhtä kuin tällä hetkellä. Joo, kyllä, että i joo, heti rakennetaan. Ja sitten tota, no sit sitä alettiin rakentaa. Ja ajoinko mä 13 vuonna sitten jo niillä molemmilla jotenkin sekasin? Mä en oikein muista. Niin joo, että se aloinko... molemmat. Ne molemmat oli yhden kesän yhtä aikaa. Joo. Ja sittenhän Botniaringilla... Mä myin sen vanhemman ja mä rääyin siellä siis niin, että moni ihminen tuli kysymään, mitä, mitä on niin kuin tapahtunut, joo. että joku on kuollut. Mä olet, ei kun mä myin mun auto. <coughs> Sä oot ollut aina tunteellinen autojen kanssa. <coughs> joo, siis todella. Mutta mä itse asiassa tiedän nykyään, mistä se johtuu. Tää eka vai yleensä? Ei kun se, että mä, mähän on siis aivan niin, niin, joo. Niin kuin todella mustasukkanen mun autoista ja mä oon tosi kiintynyt niihin. Ja, kyllä. Mutta mä, mä oon, tässä on tällainen psykologinen juttu taustalla, että yleensä alkoholistien lapsilla on tällaista. Ah, niin, niin, niinku, tämä on, on mun, ja kukaan ei voi tätä multa viedä. ja niinku, että tulee semmoinen <laughs> Siitä <laughs> pidetään kiinni joo. sitten. Et se on semmonen. Joo, joo. Ymmärtäkää mua. Yritetään ymmärtää. Mä oon monta vuotta yrittänyt ymmärtää. Välillä vähän paremmin ja välillä joo, vähän välillä heikommin. heikommin joo. Joo. Ja ihan ymmärrän sua, että ei välillä voi olla vaikea ymmärtää. Niin tässä kuuntelijalle voi sanoa, että meillähän on ollut aika värikäs tämä meidän on. historia. Että mä, oon, mä oon istunut sun kyydissä Kemoralta niin, niin Helsinkiin silloisen jonkun... Tyttöystävä Kokelaan luokse. Aivan, silloin, joo! Ja, ja, ja sitten kun sä teit niitä kalentereita, niin mä Vaasassa sitten niitä myin, myin osalle mm, ja... Mm. Ja, ja oot sä mua joskus lyönytkin, kun mä oon käynnissä haukkunut jep, paljussa jep. vauhtiajoilla, ja <laughs> sit mä sammuin siihen ja herän siihen, kun alkaa vähän tuntua poskessa, kun no ihan Joo. itse olin puhunut ilkeitä. Joo, ja meillä on ollut, niinku, siis mun mielestä me, me ollaan oltu niinku tosi hyvissä väleissä tai Kyllä. tosi huonoissa väleissä, ja sitten taas tosi hyvissä. Joo. Joo, ja niin nyt ku... niin kuin varmasti viimeiset niin kuin kaksi vuotta ollaan oltu joo, niin ainakin. Mm. hyvissä, hyvissä väleissä. Oikeinkin hyvin. Että... hyvissä mun ja josku, joskus sä sanoitkin, soititkohan sä tai jotain. Mä en muista, joo, siitä on ehkä varmaan joku kolme vuotta sitten tai jotain. Mä en tiedä, mikä. Niin, sulla oli Sparali oli välillä joo, joo. yhteistyökumppanina ja sitten sit soitit mulle ja jotain, jotain sanoit, että joo, että pikkuhiljaa Mä alan niin kuin, tykkäämään susta tai tähän tyyliin. Välillä, välillä, kun mä oon aina nähnyt edes susta jotain, niin mä oon että vittu toi kaukana. Se on ollut meillä tällainen. Onnellisia ollaan tällä hetkellä. Joo, hyvin. Ollaan hyvissä väleissä. Mun ei tee mieli lyödä se eikä mitään. Se oli kyllä elämäni herätys, mutta... Mutta mä en aio pyytää sitä anteeksi. Ei, ei, eikä pidäkään, eikä pidäkään. Mun pitää pyytää anteeksi. Mä mut olin se, puhunut, joo, ja sä oot se, pyytänyt jo. Se, kyllä, se asia on jätetty jo taakse. Me ollaan, me olla, me olla ne, ne, käyty läpi. Öö, joo, karkas sen verran sivuraitelle, ra että oikein pitää miettiä. miettiä. Ni, niin, joo, se toinen soareri tuli. Siinä halko sitten olemaan vähän sitä perinteistä joo. motorsporttia, niin sitten se alkoi, sitten se tosiaan alkoi, että jos sen ekankaan oli niinku kaikki tosi helppoa, niin sitten sen seuraavan tuntui, että kaikki oli niin koko ajan tosi vaikeaa. Jos jo se rakennusvaiheet, en mä tiedä, siinä oli varmaan joku molemminpuolinen väärinkäsityskin jossain vaiheessa, koska Orrenmaahan oli sit jossain vaiheessa sitä mieltä, että tässä oli tarkoitus rakentaa parempi siitä mun ekasta autosta. Ja sitten mä olin niinku ostanut jo korin ja käsittänyt, että me rakennetaan uusi auto. ja, ja ja sitten se projekti veny ja vanuja se auto oli välillä tuolla täällä Seinevel Kapernaumissa seisoi jossakin vesisateessa se hylsy siellä pihalla ja mähän oli niinku aivan hermoraunio ja sitten mä roudasin sitä Hämeenlinnaa, Lemmetyn Petri rakensi sitä välillä ja niinku se oli jotenkin, en mä tiedä, tosi stressaavaa ja sitten siinä oli äh, heti ekasta vuodesta lähtien ja se vika oli siis olemassa todella monta vuotta. Siis sehän saattoi sammua kesken vedon, niin se vaan sammu. Joo, joo, Vaikka sulla olisi kaasu missä asennossa, niin se sammu. Ja sehän ei lähtenyt enää käyntiin, ellei, että se käyttänyt päävirrat pois ja takaisin. Mä vaan tuossa kuuntelin, ah, että mahtelun, ku, kuulostaa niin... hyvältä. Käytä sitä mikkiä vähän lähemmäksi. Niin, niin saadaan tuo kaiku joo. joo. Joo, eli siis se, se sammu kesken vedon ja ei, ei löytynyt mitään syytä. Ja se oli siis todella raivostuttavaa, koska niin kuin tiedät driftingissä, jos sun auto nyt sammuu kesken vedon ja oikein ja kimpoo jonnekin ulos radalta, niin, niin se on Tiedätkö, niin kuin... Yhdellä miehellä on ollut sama ongelma. Juhalla on ollut sun poikaystävällä kanssa joo. Sa sammumishommaa, mutta joo, kyllä. Joo. Juhalla se ei jatkunut niin kauan. Mä en tiedä, että onko tavallaan niin kuin se, että mä en itse... Itse niin ymmärrä ja tiedä aina asioista niin paljon, että sitten mä aina niin luotan, että, että muut ihmiset, niin kuin, että mä vien sen auton jollekin, joka sanoo olevansa paras, ja mä maksan, ja mä luulen, että se tulee kuntoon, ja se ei tuu. Ja se niin kuin turhautumisen määrä on ihan älytön. Ja siis mullahan repes molemmista olkapäistä kiertäjäkalvosimet sen auton kanssa, kun, tiedätkö, jos on niin kuin Tappiin käännetty se ratti ja sä pidät siitä kiinni ja sitten se auto sammuu ja sehän kiskasee suoraksi. Niin, ja mähän urpona tietysti siinä hetkessä tillekö, yritän pitää. <tos Mitar> joo, kyllä, kyllä. Eli, eli tota näiden henkisten vaurioiden lisäksi tuli ihan fyysisiäkin <tos Wis weed> <tos> sitten. <tos Leave> Sattu. Mutta joo, no sitten alkoi ne äh, laakeriongelmat. Eli siis mullahan meni niitä kiertokongelaakereita niin joka vuosi meni joskus meni kaksi kertaa vuodessa ja aina niin kuin, siis mähän varmaan edelleen näen paineja siinä, missä kuulen sen klak, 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 <ha elderly> yeah, <laughs> Kyllä. mutta siis sittenhän toki niin kuin, varsinkin loppuun kohden, niin heti kun mä kuulin vähänkin se viittaa ääntä, niin mä lopetin, että sitten aina tavallaan se tuho oli joka kerta vähän pienempi, koska oppi siinä matkalla, Mut, mutta, niin kuin, Kyllähän niin sen auton kanssa niiden vuosien aikana se luotto meni täysin siihen ajamiseen. Niinku, se siis oli vaan sitä, että joka hetki, kun mä ajoin, t tavallaan siis nautin ihan suunnattomasti, mutta myös koko ajan mä t niinku odotin sitä, että kohtaa hajoa, kohtaa hajoaa. Niinku, halusi ajaa, mutta pelotti ajaa, koska mä tiesin, että mitä enemmän mä käyn siinä radalla, niin kohta se on se hetki, kun et se, se hajoaa. Se niin, aika tulee, tulee niin. kilometrit täyteen. Joo, että. ja ne aina tuli, niinku, kyllä, välillä ne tuli jo penkissä, että se moottori oli kasattu ja mentiin penkkiin, ja se hajosi sinne. Löytyykö siitä koskaan mitään syytä, että mikä, mikä se oli se lopullinen? Ää, no se varmaan riippuu aina, että keneltä kysyy. Niin on nämä perinteiset, niin, niin kyllä. Et kyllä. Ju, niin kuin tässä tullaan just siihen, että se oma ymmärrys ei ole sillä tasolla, että mä voisin muodostaa niin kuin, tiiäks, täysin oman mielipiteen kyllä. ja olla varma siitä. Ja se kanssa aiheutti niin kuin sellaista suunnatonta turhautumista, koska kaikki sanoit, että no se johtuu tästä, sä korjaat tämän, ei hajoa enää, aha Joo. se taas, no nyt se johtuu tästä, ja tekeks, aina teet ja syydät rahaa, ja sitten niinku ne samat ongelmat jatkuu, niin sehän oli niinku, siis se, todella hermoja kyllä, raastavaa. Kyllä. Ja se oli, niinku, se oli vuosittain, että niinku, sä et päässyt ajamaan, ei, se a, oli a, joka ajamaan, vuosi. Niin, Joo. Koko, Koko vuotta, ei vuotta tai edes yli pari kolme kisaa ilman, että olisi jotain, jotain robleemaa. Joo, jotain oli aina. Ja sit, no laatikoita meni muutama, olisiko kolme, mutta moottoreita varmaan seitsemän. Joo. Ja sitten se sammumisvika kaupan päälle. Niin, niin kyllä. kyllä. siis. Mitä, mitä, no mä tiedän, mä tiedän itse, kuinka syvissä vesissä silloin käydään, mm. mutta kuulijat ei välttämättä tiedä. Niin, niin. Joo. me voitaisiin edes sitä kertoa, että... No, tietysti semmoiselle ihmiselle, joka ei niinku kiinny siihen autoon niin valtavasti kuin mä ehkä teen, niin se voi olla vähän vaikeaa. Esimerkiksi Juhahan, senhän on niinku tosi vaikea ymmärtää, kuinka... Mähän alan välittömästi itkeä, ja se ei ole mitään niinku pelkästään niinku sitä pettymystä, Joo. vaan mä niinku, siis kärsin. Se on ihan kauheaa. Niin, niin, kyllä, Et, kyllä. Että siis... Ja... Tietysti kun panostaa paljon, niin kuin, että tekee paljon töitä ja mä laitan ihan kaikki niin kuin, autoon, niin, Kyllä. niin kyllähän se niin kuin, tietysti vaan miettii, että no nyt muun on vaan pakko niin kuin, tehdä vielä vähän pidempää päivää. Ja... Eikä sekään mua ei, niin kuin haittaa laittaa sitä rahaa, ei yhtään, jos mä saan vastinetta, mutta niin. jos se on vaan sitä, että no nyt tää on taas rikki ja tää on taas rikki ja tää on taas rikki. Joo. Että et mä laitan rahaa siihen, että joku korjaa mun autoa koko ajan ja se on mun harrastus. Niin sit se niinku, <laughs> tiiäks, mä kärsin. Aika se on aika paska harrastus. <laughs> et jos mä edes itse rakentaisin, niin sit mulla olisi niinku, ehkä enemmän iloa siitä, mutta. Kyllä, kyllä. Öö, no, se oli sen kakkosuorin vaikeita mm. Sitten tota, koska se myytiin? Siis mähän ihmettelen, että miksi en mä tiedä, mulla on joku tarve niinku hakata tieks, päätä seinään loputtomasti. Niin kuin... että miksi en mä myynyt sitä aikaisemmin? Niin joo, joo. mutta sulla on se kiintymys siihen Niin, mä, siis se oli ja mä jotenkin... niinku kuin, en Sä annat aina nimet, tai aikoinaan et et no saa, joo. nyt mä en ole kuullut, No joo, kuullut no ehkä nimet. se on siinä, mun pään siinä nimiä, että mä en enää, että ettei ihmis pidä mä hulluna, niin joo, niin mä en enää kerro. Mut joo, siis sehän myytiin nyt sitten, mikä, nyt, mikä vuosi nyt on? 2022. Eli 20 syksyllä. Joo. Juu. Niin sä ajoit Ei. vielä 20 vuonna sillä. Joo. Ei, joo, kyllä. joo, kyllä. Kyllä, kyllä. Kyllä ajoin. Niin, sä ajoit vaan vuoden tällä uudella. Tai tämä, mikä YouTube-videolla näkyy, niin, niin tämähän nyt on uusi, mutta se sedan-mallinen. Sedan. -mallinen. sedan. Mikäs, mikäs idea siinä nyt sitten oli? Ää, no sen auton mä itse asiassa, olin nähnyt jo aikaisemmin myynnissä sehän oli siis Andrius Vasilius kaksen rakentama tuolla Liettuassa ja, ja, se oli ollut myynnissä ja mä yritin silloin myydä Soareri kokonaisena. <coughs> ja ajatus oli, että mä ostan sillä rahalla sen auton. Mutta Soareria ei kukaan, silloin kun se oli kokonaisena myynnissä, niin ei mennyt. Mutta tota, no sitten se viimeinen kerta, kun se moottori hajosi, eli silloin 20 vuonna. Joo. Se oli jotakin loppukesää. Hämäläisen Reeta oli mun kanssa Lapualla ja me päästiin joku puolitoista kierrosta ja mä muistan, kun Reeta oli sillä huus mulle, että vittu, tää on maailman parasta. Ja sitten sillä että... <coughs> niinku, että <coughs> Ei, kun siis mä olin jo kuullut sen Ai, pienen ja, klak, ja klak. Ja sitten mä sammutin auton ja mä olin sillä aloin itkeä. Sitten Reeta oli, et, et, että, mitä niin kuin, tapahtui. Joo. Mä että meillä meni laakerit, että toi moottori on paskana. Ja, ja no sittenhän me liuuttiin vaan niin kuin, autosammuksissa sinne varikolle alas sitä Lapuanmäkeä ja... Juha tulee sieltä, että mitä tapahtui, ja sitten mä että, että meni laakerit tästä moottorista. Ei voinut mennä. <laughs> meni. Juhamaiseen tapaan, kyllä. Sitten se on, no laita se käyntiin. Sitten mä että en laita, että tästä on niinku laakerit mennyt. Laita se käyntiin, no sitten mä laitan, sitten se nö, nö, ehkä huudattaa sitä siinä ja kauhean kolina ja kalina. sitten mä että sammutin, sä etkö sä nyt vittu kuule, <laughs> että tää on paskana. Joo. Ei oo, no sitten lähdettiin kotiin, mä räyyn koko matkan. Ja sanoin, että, että avaat noin, niin Öljyn suodatin. Joo, niin, joo. Niin kun Mä voin lyödä pantiksi, niin siellä on laakerisilppu, joo. Ei, joo, ei, joo. Sitten se laskee öljyt. No ei tämä nyt pahalta näytä tää Sitten Mä avasin mutta Rakkaana se yritti. Ehkä, se, se yritti, yritti ehkä, yritti. Joo, niin kuin että, niin että, joo, että. Joo, älä nyt kulta itke, että kyllä tästä niin kuin selvitään. mutta ei. Ja siis paskanahan se oli, ja sitten se moottori korjattiin ja kasattiin, ja sitten mä myin niin kuin tekniikan ja sen korin erikseen. Ja en mä tiedä, pistettiinkö halvalla, koska siis... Tomppaa ostaa kaikenlaista. <hysy> niin, ja sitä oli ostamassa siis tosi moni. <hysy> niin joo. Juu, niin joo. Sillä laahan, koska just sen takia, että mä kiinnyn näihin autoihin niin paljon. <hysy> joo. Mulla on muutama tarina, kun mä oon yrittänyt ihan myydä ja se ei ole onnistunut. En mä myykään. Joo, emme myykään. Pihassa. <laughs> no niin, laitas, laitas nimi tuohon luovari. <laughs> emme myykään. <laughs> Joo, oli se yksi 335, mitä se ostaja tuli hakemaan. Ja, ja sitten se olisi siis halunnut ostaa sen, ja mä sanoin, että emme pysty myydä, ja aloin itkeä. Ja sitten mä lopulta maksoin sille vaan bensarahat, kun se oli tullut kaukaa. <laughs> ja se lähti, ja auto jäi mulle. Joo. Mutta jotta vältyttäisiin tällaiselta episodilta, niin mä oon ulkoistanut se myynnin Juhalle. Niin, niin joo, Eli sä oot myynti, myyntiilmoituksessa on sen numero, ja mä en niin, osallistu mihinkään mitenkään, ja joo. sillä hetkellä, kun auto lähtee pihasta, niin mä en ole paikalla. Niin sillä me onnistuttiin sitten myymään se soareri. Kyllä, kyllä. Ja sitten tosiaan ne rahat ja sitten vähän säästöjä pistin, ja ostin sitten just sen sedanin, millä mä ajoin sitten niin kuin 21, 21 vuoden, joo, joo kyllä. Sä oot 21 ajelit sillä sitten Sladimastersia ja Joo, Sladimastersia. Joo, kaksi SM, eli Epoa ja Botniaring ja sitten sen Porvoon. Niin joo, juu, kisa. joo, kyllä, kyllä. Siinä oli kolme Sladimastersia ja kolme, joo, kolme, kolme muuta. muuta. Kyllä. Niin sanottu pro, pro kisa. Se ei ollut taaskaan sitä... <laughs> Voi editoida myös editoida YouTubeen to. Ilme, mutta se mutta se ei ollut ihan taas sitä ruusuilla tanssivista, vaan ei. siinä oli, siinä oli voimansiirto-ongelmia. Joo, siis silloin joku se auto ostettiin, niin Vasi sanoi meille, että, että ehkä olisi syytä vaihtaa se perä, että te saisitte jotkut muut vetarit. Mutta siis siellä oli jotakin muutakin ongelmaa niin kuin alussa, että niitä vetareita meni ja sittenhän niitä meni ja meni ja niitä meni koko ajan ja sen perän. Kansia aina paskaksi. Ja... Mutta sinänsä se oli tieks, mulle niinku henkisesti tosi paljon helpompaa. kuin se, jos sulla menee vetari, niin se niin. on ihan eri asia kuin se, että sulla menee moottori. Kyllä, se on paljon halvempaa ja se on niinku vaan laittaa. Niin se, se laitetaan, niin. koska mua niinku se... Mua ei kiinnosta mikään muu kuin ajaminen tässä Kyllä. harrastuksessa. Joo, joo. Mä voin ihan tälleen rohkeasti myöntää. Sä, sä oot aika lailla sa, samanlainen mies kuin Tuomas Yliknuuttila aikoinaan, kun mä sen kanssa pyörin. Niin se ei halunnut tehdä mitään muuta kuin ajaa. Joo, no ei okay, mua, niin kun... ruuvata, sitä se nyt halustaa. Mutta kaikki muu niin sille oli ihan niin somet ja oleminen ihmisten keskellä ja kaikki. Niin, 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 niin oli just sitä. Just no sitä mulla nosta. ne niin menee, mutta joo. en mä siis... Et tykkää ruuvata. Niin, tai ehkä se on sitä, että kun mä en niin paljon osaa. Että kyllähän niin, ne joo. asiat, mitä mä osaan tehdä, niin mä teen ihan mielellään. Mutta sitten toisaalta, niin kuin, mähän oon oikeastaan kaiken ajan töissä, niin, jotta mä joo, saisin rahaa kyllä. tähän hommaan. Et, niin, kuin, joo. niin, se oli tämänkin haastattelu sopiminen sinänsä haastavaa. Mulla eka koronaepäily ja sen ja. jälkeen, kun mä sanoin, että no nyt mä voisin tulla... Sit mä... Sitten sä olit katsonut, että joo, oli mulla siinä aikaa, joo, ja, ja sitten sit, ei sit, ollut, ja, sit, ja jo. Jo. nytkin oli itse asiassa tämä perjantai, kun me nyt nauhoitetaan, niin mä katsoin vielä viestistä, että sä olit sanonut, että 12 sulla Joo sulle ei 12 sen pääsin. jälkeen joo. mitään. Ja, ja sitten sit. mä ajattelin töissä, että no joo, mä voisin lähteä Seinäjoelle yhden jälkeen, että Krissellä on nyt aikaa, sitten mä laitan viesti, että onko aikaa. No, mulla on vielä tässä vähän töitä <tö> et tuu sitten neljän jälkeen. Että joo, siis se sä, on... sä teet perkeleesti duuni. Joo, se on mun pahe. Mä teen tosi paljon töitä siis Mutta sä rakastat sitä. No joo. Tai, tai kyll... ainakin osa niistä. Kyll, joo, ja siis kesällä varsinkin. <tö> joo, kyllä. Mutta mähän, mulla on niinku ongelmia tän talvenkaan. Joo. Mutta joo. Tota, <tö> mut siis, et jos Juhalta kysytään, niin, niin mä teen ihan liikaa töitä. Ja monelta muultakin, tai ja, siis, no niinku, niinku, e, mi, mitenkä sen nyt sanoisi, Ehkä. monen ihmisen mielestä, en tarkoita mm. nyt mitään lähimmäisiä, mulla ei ole mitään muuta, mulla <laughs> ei ole mitään tietoa, että joku muu olisi <laughs> mutta mut siis joo, mä, mä tiedän se, että sä oot koko ajan töissä, mutta sä, sä pusket niitä kohti haaveita niin. ja teet sitä rahaa. Niin, kyllä, joo, ja sitten tietysti, että jos olisi opiskellut jonkun ammatin, mistä tienaisi? vähän pienemmällä vaivalla <coughs> vähän paremmin, niin ei tarvitse olla näin paljon töissä, mutta, mutta sillä lailla on niinku tyytyväinen omiin valintoihin, että ne työt, mitä mä teen, niin mä tykkään niitä tehdä ja et se ei aina edes tunnu kyllä työltä, se on, on kiva. Niin, sä, sä, teet kaikkea työksessä tosiaan. <tos> mä oon kirjoitellut paperi, että PMV-tourit, hepat ja tosiaan autokouluopettaja. Lisätäänkö vielä jotain? No ei kyllä, ne aika lailla nyt siinä. <laughs> siinä ne on. Toki noin niin pitää sisällään aika paljon. No autokouluhomma, se on, mä oon yh yhdessä autokoulussa töissä Mistä liikenneopettajana. Idea tuli? Öö, mä oon halunnut siis liikenneopettajaksi jo joskus tosi kauan aikaa sitten. Itse asiassa silloin, kun... Hei, mähän on silloin ollut, kun se eka on ostettu, mä oon ollut autokoulustöissä. töissä. Aa. Joo. Eli me ehkä tullaan sen myöhemmin siihen, mullahan on ollut se iso hevostalli, joka meni konkurssia. No blää, voidaan se ottaa nyt, kun sä sen avasitkin, olisi okay. mulla papereissa. <laughs> mennään mennään ihan niinku niin. kauas taaksepäin. Oh, niin, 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 niin. Joo. Joo, sulla on ollut heppatalli ja siitä konkurssi. Mä oon tiennyt siitä käytännössä aina, mm. mutta mä oon ehkä joskus viime vuonna tai jossain välissä siitä mainitsit jossain videolla tai somessa tai jotain. Niin. Sen Joo. takia uskallisin ottaa sen tähän aiheeksi. Joo, se on ollut ehkä semmoinen aikaisemmin niin itselle tosi vaikea aihe, mutta sit nyt jotenkin, en mä tiedä, mä oon aikuistunut, käsitellyt asioita. Virheitä tapahtuu, tai siis... Niin, ja sitten en mä enää edes ajattele sitä niin virheenä sinänsä. Niin, mutta, niin, tuota, joo, Että et se on niin kuin, opettanut kyllä tosi paljon. Niin kuin. Mutta tuota, joo, siis joskus 2005, joo, eli mä oon ollut niin 20 Joo. Niin me ollaan mun äidin ostettu siis sellainen maatila ö, ja pistetty yritys pystyyn. Mulla oli kyllä sitä en, ei kun aika lailla niihin aikoihin mä oon pistänyt myös toiminimen, jolla mä edelleen niin teen töitä. Niin, niin, Et joo. se on ollut niin sieltä lähtien, mutta me laitettiin sitä äidin yritys ja, ja tota, rakennettiin siis iso ratsastuskeskus Etelä-Suomeen. ihan uusi Uusi tallia, isot systeemit, kentät, kävelytyskoneet, tarhat, kaikki. Siis meillä oli yli 30 hevosta, joista puolet oli niinku omia. Et siinä oli ratsastuskoulu sitten mulla oli pari omaa kilpahevosta. Ja, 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 öö, mä olin siis to, tosi nuoria, naivia, sinisilmäinen, ja niinku Mua ei, ei kiinnostanut raha, mua ei oikeastaan edelleenkään kiinnosta raha. Mä, mähän olen niinku todella huono sen, sen kanssa sinänsä, että, että mä en... Niinku, jotenkin. Se omaisuus ei ole mulle niin kuin mikään sellainen niin, niin. Niin kuin juttu. Mutta tota, me sovittiin sitten, että äiti hoitaa raha-asiat ja mä hoidan hevoset. Ja musta se oli niin kuin aivan täydellinen niin yhdistelmä. Joo, että mun Joo. ei tarvi niin kuin niistä tylsistä jutuista välittää, eikä tarvi niin kuin pyöritellä mitään numeroita. Joo, ei mitään. Hoitain. Ja mä opiskelin niin kuin Mä olin jo opiskellut aiemmin ratsuhevosen kouluttajaksi ja sitten mä opiskelin ratsastuksen ohjaajaksi ja ratsastuksen opettajaksi niin siinä aikana. Eli mä kävin monimuodolla, että mä olin aina kolme viikkoa kotona ja viikon koulussa ja ramppasi hevosten kanssa edestakas ja, ja sitten pyöritin niin sitä tallia ja sinne uuden, uuden yläkertaan tehtiin mulle asuntoja. Ja se oli niinku sellainen pienen heppatytön unelma kaiken kaikkiaan, että mähän kyllä. olen niinku ruutupaperille piirtänyt, tiiäks, että minkälaisen tallin mä haluan. <hönti> ja, ja sitten sit se tehtiin. Kyllä, kyllä. Ja mä oon valinnut kaikki materiaalit, ja tiiäks, niinku, että kaikki oli just... Niinku, ja se tehtiin myös niinku, sillä ajatuksella, että, että, se on sellainen loppuelämän juttu. Että mä oon niinku, loppuelämäni siinä. Mutta sitten jossain vaiheessa mua kyllä vähän alkoi myös ahdistaa se ajatus, että mä oon loppuelämäni tässä. Joo. <hönti> Ja no sittenhän, en mä tiedä kuinka ihmiset on perehtyneitä tämmöisiin asioihin, mutta silloinhan sitten joskus 2007, 2008, tuli tämä pankkikriisi tai joku maailmanlaajuinen tällainen finanssikriisi. Ja meilläkin ne asiat alkoi mennä päin persettä ja meillä oli muutenkin ollut vähän siinäkin ongelmia, että tota, me saatiin esimerkiksi EU-tukia ja niissä oli niinku me saatiin niin kuin tiedettiin paljon, me tullaan saamaan tukea. Ja se oli niin kuin tietysti budjetoitu ja pankkities ja kaikki bla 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 sovittu. Ja sitten ne isot maarakennushommat, niin se maarakentaja ehdotti, että voitaisiinko niin aloittaa ennen kuin tiedätkö, se tie routii, että Niillä isoilla autoilla ei voida ajaa sinne meidän tilalle niin kuin myöhemmin keväällä. Joo. Ja sitten me kysyttiin niin kuin sieltä, että, että voidaanko aloittaa jo nyt. Ja sitten siinä oli joku juttu, että, että me olisi pitänyt odottaa, että joku sen, siihen tukeen liittyvä päätös on tullut. Joo. Ja sitten kun me oltiinkin aloitettu ennen kuin se päätös tuli, niin sitten ne vei meiltä niinku kaikki, että ette te saakaan mitään. Ja, koska ja kaikki te... oli budjetoitu. Niin, ja siis puhutaan niinku sadoista tuhansista euroista. joo. siis ne asiat, siinä meni siis moni asia todella niinku Päin persettä. Joo. Ja, ja sitten tietysti se, että, että mun äiti varmaan niin yritti tavallaan suojella mua, eikä kertoa, että asiat on huonosti. Niin, niin kyllä. Ja kyllä. oikeastaan mä niin sain tietää siinä vaiheessa, kun ne oli jo niin kuin, tiedätkö, peruuttamattomasti todella huonosti. Joo. Ja, ja, öö, no sitten sit se siis meni konkurssiin. Ja, tota, mä olin, olin velkasaneerauksessa viisi vuotta hevoset kaikki piti tietysti myydä. Ja no mä olin aika masentunut silloin. Et ei, siis muahan ei kiinnostanut mikään muu kuin olla kotona ja itkeä ja syödä suklaata. Niin kuin, Okei, ei, en ei, mä, oo mitään pyöreitä kuvia susta nähnyt. Joo, kyllä mä oon ollut vähän pyöreempi. Okay. Joo, joo, oon ollut. Joo. Että tota, mm, siis kyllä mä varmaan parikymmentä kiloa. Niin, niin, joo, ei, ei Mikä oli semmo... lempisuklaa, jos näin vähän Ihan, ihan vitsiin. Vitsiin, niin sininen, ei ihan tarpeen. Kaikki kyllä ja, niin, menee, niin, mutta niin, tota... joo, kyllä, kyllä. Mut joo, Ja sitten sit siitä siis mun mummo niin oli, että, et nyt niinku tämä likka pitää saada takaisin niinku elämään kiinni, ja se osti mulle sitten sen hevosen, joo. joka potkasi mun jalan ja niin edelleen. Mutta niin me tultiin <laughs> näin taas... taas... pikkuhiljaa Mutta tota Se on taakse jäänyt tämä elämää. Ja... Se, on, se on taakse jäänyt, joo, ja ja toki niin kuin se opetti sillain ää, vähän ehkä myös te tekimusta niin varautuneemman. Ja sitten se oli niin kuin itselle totta kai iso pettymys ja iso menetys. Ja myydä ne kaikki hevoset ja luopua siitä paikasta, tiiäks, mikä, minkä mä oon, niin kuin, se on mun unelma ollut. Kyllä, just näin. Ja sitten ää, siis se nettikirjoittelu silloin tästä aiheesta. Niin kuin ihmiset oli niin kuin, niin no mä, heppatytöt on aika pahoja. on, on ne on tosi ilkeitä. Joo. Ja ihmiset oli tosi vahingoniloisia. iloisia. Niinku, se tuntui musta ihan järkyttävältä, että, et, niinku, et, ja aluksi kun mä en edes tiennyt, että on olemassa velkasaneeraus. Ja niin mähän, joo, mähän niinku laskin, että, et meillä on velkaa niinku melkein tiiäks, miljoona joo, enemmänkin. Kyllä. kyllä. Et, et, nyt mä alan niinku Maksaa tätä jollain perusduunarin palkalla. Me ei koskaan makseta. Niin, siis niin, mä, mähän tulin siihen lopputulokseen, että mä tuun ole yli 50, kun mä saan luottotiedot. Niin, joo. Ja sitten mun isält tuli neuvo, mehän, no silloinkaan me ei, me ei oltu, niin kuin, oltu kauheasti tekemisissä enää muutamaa vuoteen, mutta se kuuli, mitä on niin kuin, tapahtunut ja se soitti mulle, että... Että ei, et ei, sun kannata edes niinku ikinä yrittää maksaa niitä. Että niin, heitä, heität ihan läskiksi vaan ja kato, rupeat ryyppäämään vaan. Moni, moni, tekee niin, niin paitsi ja mä tietenkin, siis tavallaan ymmärrän. Niin, ja toki, toki nykyään kun pääsee johonkin velkasaneerauksia mm. ja muuta, niin sulla on vähän jossain siellä pilkottaa. Mm. Joo. Et jos miettii, että siitä olisi se milli jäänyt maksettavaa, niin sitten se olisi varmaan ollut, että... Nee. Ja joo, ole mitenkään pimeänä vaan niin, kaiken. Joo, niin kuin, niinpä, loppuelämän. On taas mm. mennä vaan ja postereistatteen vaan. Joo, siis <laughs> niin, ky koska kyllä mä niin kuin ymmärrän, se, se tilanne ja sitten mä en ollut isän kanssa väleissä. Äidinkaan välit meni siis, me ei oltu vuoteen, niin kuin tiedätkö, no, ei puhuttu sanaakaan. Kyllä, kyllä. Että tota, se oli, ja sitten niin kuin meidän isovanhemmat oli takaamassa, ne menetti talonsa. Ja mä, mä otin niin kuin todella, tiedätkö, raskaasti sen. No varmasti, että se, se oli niin kuin... Mutta joo, sit, sitten velkasaneerausta viisi vuotta ja, ja sitten siitä noustiin. Mutta kyllä se niin Että en mä sokeasti enää luota ihmisiin. Niin joo. Et joo nykyään okay. mä oon mun äidin kanssa ihan älyttömän hyvissä väleissä, mutta en mä luota niinku keneenkään enää sillä lailla. Et... Etkä lähti säitin kanssa tekemään En lähti säitin kanssa enää tekemään heppatallia. Joo, et se... joo, enkä kenenkään muunkaan kanssa varmaan enää niin kuin siinä mittakaavassa ainakaan, että se oli, oli niin kuin aika sellaista ehkä suuruuden hulluuttakin vähän siinä kohtaa. Mutta... Niin, siitä, siitä, aika hyvällä, hyvällä hypyllä sitten mulla on täällä kirjoitettu niin haaveista lisää, niin sulla oli tämä formula-haave tai formula-projekti. Mm. Tota, sitä ei varmastikaan ihan hirveän moni muista tai ole edes huomannut, mutta tällainen projekti oli taustalla. Mikäs se oli? Joo, se itse asiassa Lähti sillä tavalla, että mä sain synttärilahjaksi ö, tällaisen Formula 1-elämyksen. Eli mä pääsin ajan siis Formula 1-autolla alastarolla Ja siinä ajettiin ensin niin kuin Formula Renaultlla ja sitten sen jälkeen sillä oikealla F1-autolla. Alastarolla. Alastaros, Jou. joo. Ja... Ö, Siis mä olin ajanut niin sen yhden vuoden sillä e 36 rata ja, ja myös alastarossa, että kyllä mä niin jotakin pikkusen siitä ymmärsin ja ne oli ihan fiiliksissä ja niin kuin, kun siinä ajettiin toisen F1-auton perässä, jota ajoi niin tämmöinen ammattikuski, että se niin kuin, piti sitä... Vauhtia. Joo. Ja sitten se, niinku, se, jälkeen, kun tultiin radalta, niin oli sillä että täällä ei ole ajettu niinku, ikinä näin lujaa, ja se oli, se, niinku, oli ihan fiiliksi. Ja, ja, totta juu. kai mäkin olin, ja mä olin että no niin, olipa niin makeata hommaa. Se oli varmaan yrittänyt heti, että katsotaan, mikä tytöstä <laughs> niin, on. Joo, se voi <laughs> ja olla. Joo, vielä. joo, ja sitten tota, ää, mä en itse asiassa tiedä, mistä se ihminen oli, se oli nähnyt ehkä jonkun jutun, koska tot, siitä oli somessa jotakin, kun mä olin käynyt siellä. Joo. Ja me tehtiin siitä joku YouTube-videokin. Ja, ja, niin sitten tällainen ihminen otti mun yhteyttä, että silloin tällainen historic Formula 4 auto. Joo. Että haluaisinko mä ajaa sillä autolla? Mä sanoin, että joo, haluan. totta kai mä haluan. <laughs> Kyllä, totta kai, totta kai. ja tota, no sitten mä toisen botnia ringille ja mä ajoin niin ku, no yksi päivä me oltiin siellä, mä ajoin sillä autolla ja sitten ne niinku sitä jotenkin paremmin mulle sopivaksi ja muuta. Joo. Ja sitten loppupäivästä mä ajoin sillä niinku sellaisia kierrosaikoja, mitä sillä autolla ajettiin niinku kilpailuissa. Niin, että sä opit heti sen. Joo, ja se oli siis tosi makeeta. Joo. Ja ne innostui myös siitä paljon, ja sitten sovittiin toinen testipäivä Alastaroon, ja sitten siellä oli vesikeli. Ja ne olihan fiiliksi siitä, kun ne sanoit että kun, no se lähtee kyllä, jos se lähtee luistoon, niin se lähtee niin kun, tiiäks, tosi Lili. sillä lailla niin terävästi. Joo. Mutta että, että sen, ehkä niin kuin, kun oli tätä drifting-taustaa jo siinä vaiheessa, niin sen sai aika... Niin kuin, kuitenkin sai sen myös kiinni, että ei se ollut aina niin, että jos se lähti, niin se pyörähti. Niin, niin, Vaan että sen, niin, kuin, niin ne oli aivan niin kuin, että joo, joo, että sun pitää ajaa täällä. En mä tiedä, niin kuin, ajatteliko ne, että ne hyötyy siitä sitten jotenkin taloudellisesti, että, se, niinku, että olinko mä hyvä vai oliko ne vaan, tiiäks, niin kuin, että ne vaan halusivat, että mä ajan sillä. Niin perinteinen, et, niin, kaunis nainen. Joo, juttu. et en, en tiedä, niin kuin mikä Ehkä tässä tulee just tähän, että, että aina nykyään on vähän semmoinen epäluulonen ihmisten suhteen, että, että mikä on kenenkin motiivi tehdä jotain, mutta, mutta tota, no sit siis se oli näiden kahden ajokerran perusteella oikeastaan no niin että nolet sä ajaa tällä ensi vuonna joo, haluun. <laughs> Et ilman kyllä. muuta. Ja ehkä tässäkin vähän sitten semmoinen, että kaikki, kaikki lähti vaan kauheasti touhottaan sitä asiaa. Ja Mulla oli niin kuin tiedossa, mitä se kauden niin kuin ajaminen maksaa, ja mä sillä perusteella keräsin Saako rahaa. Saako kysyä, että mitä sellainen maksaa? Öö, se ei olisi niin kuin se alkuperäinen summa, mikä mulle sanottiin, niin oli joku 20 jotain tuhatta. Niin, niin joo. Et se olisi ollut okay. niin kuin ehkä ei, ei vielä... Niin kuin, niin, mm. sillä mahdollinen. Mutta sit, sitä oltiin ehditty jo, Vauhdin maailma oli jo kirjoittanut siitä, ja niin kuin, siitä oli ehditty jo tehdä niin kuin numero. Joo, kyllä. Ja sitten se hinta tuplaantui. okei. Okay ja sitten sit, niin mä en halunnut myöskään lopettaa driftingiä ja mä en halunnut myydä suoraria siksi, niin että sen... mä voisin ajaa yhden kauden sillä. Kyllä, joo. Et sit, oikeastaan niin piti valita, että ku, niinku, mitä mä nyt sitten teen ja... Jao. Ja sitten mä niin päätin, että okei, että antaa nyt sen asia olla, koska että jos mun pitää valita, niin kyllä mä valitsen driftingin kuitenkin, vaikka mä haluaisin tehdä kaikkea, niin, niin, mutta kuin, niinku, kun se joo. ei ole mahdollista, niin niin sit, sit se asia jäi. Mutta on mulla vieläkin vähän sillä että mä haluaisin ajaa jotakin, tiedätkö, tai... Niin on sellaista niinku, ratahommaa, nii, että joo, kyllä, kyllä. Se olisi kiva. Muka, mukavaa hommaa olisi. Siellä oli nyt oikein halpa kolmekutonen muuten, mä kattelin se keltainen vai mikä se oli, white niin huutokaupassa. Ai jaa. Oli kolmekutonen, niin tota... Mutta ei, mä vaan tällä. Niin, voi, voi, mm -hmm. mutta se oli tehty jo taimatakki. Siitä puuttuu vaan Mähän muuttaakin. kävin, mähän kävin solikalla ajaan kerran taimatakki. Ah, joo luisussa? Me, joo, se meni. on aika haaste, kun nämä ei ole tehty ajettavaksi suoraan. Ei, ja sitten kun sekin oli aika liukas ja kemppiperä, niin, e, niin sehän joo, niin kuin vähän menee sellaisessa pu, puolikkaassa koko ajan, vaikka yrittäisit pitää. Joo, eihän sitä pysty pitämään niin kuin suorassa. Mutta se meni siis yllättävän hyvin. Joo. Juu. Et en mä ollut mitenkään viimeinen. Niin, joo. Si, <laughs> sittenhän se meni ihan hyvin. Ja oliko se eka soareri? Kumpikohan se oli, kuuluu. Cool. Mietit, että se eka, kun se on turbo, niin sehän on aika pehmeä ajaa. Joo, ja heräs ajet, se heräsi niin. hyvin. Ei no ikinä ei, ei kytkinpommin, ei, ei kytkinpommin puolikastakaan. Ei kuulla. Ei, cool. ei millään. No, mutta se jäi, Formula haave jäi nyt sitten tulevaisuuteen, sanotaan näin. No joo, mä taidan olla niin vanha, mutta katsotaan jos vaikka on Juhan lapset tai mun veljen poika tai, tai jotakin. niin. Sä voit kyllä. olla sitten... Manageri. Joo, kyllä tai mitä mä... sä haluaisit tehdä sit siinä tiimissä? Niin. <coughs> niin. Mitä mä haluaisin? En mä tiedä. Tukea ja kannustaa ja työn, <coughs> niin. töniä eteenpäin. Ja niinku vähän tehdä ruokaa ja niin, joo, ei mulla... vaikka jotain somea. Niin, ja... mä voisin auttaa semmoista hommata sponssia tai jotakin tehdä. Kyllä. Mm. Mutta on sulla ollut ralliprojektikin. No joo, se ei ole ikinä ollut totinen. Ei, joo. joo. Mutta, mutta on ajettu yksi rallikin. Eli tota, talviakoulu, eli noissa BMW-hommissa me voidaan niistä, jos haluttiin käydä joo. niitä enemmän läpi jossain vaiheessa. Mutta tota, siellä mä oon tutustunut siis Reeta Hämäläisen, joka on rallikartturi. Ja Reetast on tullut kyllä ihan niin tärkeä ihminen mulle, ja ollaan niin kuin, ihan parhaita kavereita. Ja, ja, ja Reetalle tuli sitten ää, rintasyöpä, ja se ei päässyt meidän kanssa niin talveakouluun. kouluun. Ja... Sitten me oltiin tahkolla ja sitten sit mä olin tietysti siellä ainoa naisena ja pojat siinä kalsareissa juo Ja, ja, tota, ja, ja sitten mä olin niin kuin ihan surupuseras, kun, kun, Reeta on niin kipeä ja ei pääse mukaan. Ja... No sitten me kirjoitettiin sille kirje ja lähetettiin jotakin pehmolelua ja suklaata ja muuta niin tällä ajokouluttajaporukalla. porukalla. Ja sitten Jarkko Miettinen, entinen rallikuski, nykyinen rallivalmentaja, se on meidän pääkouluttaja niin tässä BMW-touhussa. Se oli mun kyydissä, kun me mentiin hakemaan jotakin asiakkaita. Niin kuin ajettiin Tahkolta Kuopioon, semmoista mutkasta tietä niin kuin pimeällä, semmoista lumista, tiedätkö, oikein mukavaa Joo. tietä. Ja sitten mun lemppariautolla x 5 ja sitten mä päästin niinku aika reippaasti, <laughs> kyllä, ja Jarkko kyllä. istui pitkään hiljaa siinä vieressä. Sitten se oli vaan, että sun pitäisi mennä ajaa ralli. Joo. Sitten mä olin vaan, niin muuten, et reetankaa. Ja sitten siitä tuli <laughs> niinku sellainen, että kaikki oli sillä joo, todellakin, todellakin. No sitten... Öö, niin kato, kun Reeta oli, kun sillä oli se syöpä ja ne hoidot päällä, niin se, se, sen piti mennä siis Ruotsin ralliin, niin MM-ralliin, mutta se ei voinut sen takia, kun sillä oli ne syöpähoidot, ja se oli niin huonossa kunnossa. Ja sitten niin ajateltiin, että no niin, että joku niin kuin hupijuttu, että sillä tulisi vähän jotakin kivaa siihen ja että se jaksaa niin sitä saatanallista taistelua. Niin, niin, no sitten yhdellä meidän ajokouluttajalla oli semmoinen rellun klio, Kyllä. Ja se oli, että joo, ottakaa mun Clio ja menkää ajaa joku ralli. Ja tota, no sittenhän me mentiin siis heti SM-ralliin. Niin, joo, se oli en mä edes, mä en edes idässä. idässä. se oli joo. joo. koska se oli joku mikki. Joensuu. Joensuu, niin joo, joo. joo kyllä. Mutta mä en tiedä, miten ne tasot tai luokat tai mitkään menee, ja munhan piti suorittaa ne jotkut kurssit, ja mähän Kyllä. suoritin, ja kaikki vaan sanoi, että nyt teet tätä ja tätä, ja maksat tonne sitä ja tätä, mä et, joo, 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 ja sitten, no vähän, Jarkko opetti mua nuotittaa ensin, niin kuin siinä aina iltaisin, kun me oltiin, niin kuin päivät tehtiin asiakastilaisuuksia, BMW-hommia, ja sitten illat, se opetti mua nuotittaa ja mä kyselin, että minkälaista hommaa tämä ralli on ja miten tää, mitä täällä tapahtuu. Kyllä, kyllä. Ja tota, öö, no sit asumaan Teemu opetti mua kanssa pari kertaa, että me käytiin nuotittaan Rovaniemellä ja sitten tuolla Alavudella itse asiassa. Joo. Et siltä pohjalta. Siltä pohjalta <laughs> lähettiin. Mutta on sulla kovia ollut opettajat, opettaja, kun joo, asumaan, ei tykittelee kiin. tälläkin hetkellä kyllä. menemään Lapissa. Ja, Kyllä, mutta mut Reeta, joo. Ja ne oli hakannut kaikki heti ekalla pätkällä Joo, katon, ainakin. Joo, joo, ekalla pätkällä parikymmentä sekuntia taisi pelkeä olla kyllä. muuhun. Joo, että Reeta on kyllä kova muija. Kyllä. Mutta, mutta, joo, mentiin, mentiin suuhun. Kerran käytiin Tuupavaaras ajan sillä Cliolla. Ja siis sehän oli aivan hysteeristä kikattamista koko se niin muutama tunti, mitä me ajettiin. Reeta yrittää, niin kuin me nuotitettiin ja sitten sit me tarkistettiin sitä nuottia ja sitten se yrittää niin kun, lukea sitä nuottia. Ja sitten sit jossain vaiheessa se saa siltä naurultaan sanottua, että en ole ikinä ollut kyydissä etuvetoisessa autossa niin, että me ollaan koko ajan poikittain. <losti> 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 Teekö, kun en mä osannut ajaa mitenkään muuten kuin niin, että mä paiskoin sitä. Kyllä, kyllä. Niin kun, ja se oli koko ajan luistossa se Joo. saatanan kliio. Ja sitten. <losti> Siis se oli ihan älyttömän hauskaa. Joo. Niin kuin jos se olisi ollut joku takavetoinen auto, niin sehän olisi ollut niin ollu aivan. Vielä niin paljon. Joo. Niin, siihen olisi pitänyt saada joku 325. Joo, joo, joo. Ei olisi saanut paiskon vielä siis enemmän. Siis mä niin kuin, kauhulla odotan sitä päivää, kun me ollaan sovittu kanssa, että me käydään ajaa jollain takavetoisen rallin. Niin, koska sit, mä ve, sit se saattaa olla, että tämä laji vaihtuu mulla. Niin kuin, koska se, <laughs> en mä tiedä. Mut joo, se, siis se oli tosi hauskaa. Ja sit me mentiin sinne itse kisaan. Ja mehän ei oltu niinku kauheasti puhuttu mistään, että niinku miten siellä toimitaan, mutta tietysti niin kun Reeta nyt on ammattilainen, niin mä aina vaan seuraan perästi, aa nyt, aha, mitä tässä tapahtuu ja... Mutta kartturithan hoitaa mun tietää. Ja, ja ne hoitaa kaiken. Niin. joo. Kuski vaan ajaa. Joo, antaa joo. joo, mä olin aivan niinku silmät pyöreän, että mitä, mitä nyt tapahtuu. Ja... No sitten me nuotitettiin mun X5. Mä en tiedä mikä siinä on, että, että jos, jos mä niin mähän ajan X5, niin mä ajan siis paljon kovempaa kuin millään muulla autolla. Se on niin iso, sä luotat siihen. Niin, että mä näen niin hyvin ja niin niin, jotenkin, joo. en mä tiedä. Mutta siis joo, Reija koko ajan, että hei, aja hiljempaa, aja hiljempaa. Ja siis me katsottiin niitä meidän nuotituspätkiä, niin sehän, sehän oli niin kuin ehkä parasta hupia, kun me katsottiin sitä niin kuin nopeutettuna, tiedätkö, että tavallaan siihen saisi se vauhdin, mitä me olisi tarkoitus niinku niin kuin edetä. Joo. Niin, tiedätkö, sitten illalla väsyneenä hotellihuoneessa katsottiin niitä, ja sitten kun sä nopeutat ja siinä on se meidän puhe, missä niin niin on, on niinku niin kaksi nahratta. pikku oravaa, <laughs> niin kuin, ja taku. Ja sitten kun se oli sellaista, että, että kun en mä, se nuotittaminen oli vielä vähän niin ja näin, vaikka mä olin nyt harjoitellut, mutta tietysti sit se tie oli niin kuin ihan erilaista ja se tilanne, Joo. että nyt niinku oikeasti pitäisi tehdä sellainen nuotti, että mä selviydyn niin kuin sitten. Joo. Niin siellä oli niin kuin sellaisia, että mä olin, nyppy, sitten Reeta missä? Mä tässä! Ja, ja <coughs> joo, se, oli sitten meillä, meillä niinku, kun normaalisti niillä on rallissa tämä huomio, niin meillä se oli haloo jonka Reeta huusi siis aina tosi lujaa mulle, että, niinku, et mä tiedän, että nyt pitää niinku oikeasti, että muuten mä ajetaan pihalle, että tässä on sellainen paikka. <coughs> Mutta se, oli siis tosi hauskaa, mutta me päästiin kolmannen pätkän puoliväliin, jonka jälkeen mä sille vapari annoin kytkinpommin ja siitä meni vetari poikki. <tipulikin> <Et tipulikin> eli se on, niinku, se on pemareiden ja ralliautojen niin <tipulikin> joo, aina se kytkinpommi. Joo, ja eihän sitten tietenkään mitään apua olisi ollut, mutta jotenkin niin kuin, tiedätkö, mitä ei tapahdu, ja sitten joku reaktio tuli. Mini, että niin kyllä, nyt... kyllä. Joo, selkärangasta. Sieltähän se tulee. Että... Ja siihen jäätiin. Joo. No, seuraavaksi sitten se takaveto. Seuraavaksi se takaveto sitten, joo. Se alle ja ajamaa. No siinä oli noi projektit, tota, nämä kaikki autot ja tämä kilpailuura, niin tota, mitä? on tosi helppo kysymys mitä oot saanut Oi. Tiedätkö, niin kuin, mi, mitä se on antanut ja mitä se on ottanut perkeleesti se on ottanut rahaa ainakin sen mä tiedän ja hermoja Joo. ja aikaa ja... Mm. siis kyllähän elämä on aika pitkälti pyörinyt niin kuin sen ehdoilla tavallaan että, että, niin että on mietitty asioita niin kuin se ajaminen edellä ja että sitä se on ottanut joo niinku verta, hikeä ja kyyneleitä ja hermoja ja rahaa ja kaiken kyllä, ajan. Ja, kyllä. Että vaikka ei se itse ajaminen... Niin, ja kyllä, kaike, joo, ihan kyllä. kaiken ja unet. Mutta hiukset ei ole lähtenyt, tai sitten ne on ainakin tällä hetkellä tullut Niin, takas. taitaan perukki. Niin, joo, on niin paljon ollut ongelmia. <laughs> että, että ne. Joo, joo. joo mutta siis et kun sä kysyit sitä, että et kuinka raskaasti mä otan niitä, niitä tekniikkamurheita, niin siis enhän mä saa niinku nukuttua esimerkiksi. Niin, et niin, jos, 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 jos on niinku autorikki, niin... Niin kyllä mä otan sen vähän niin kuin liian raskaasti, Mist, mistä niin kuin Juha on monesti mulle sanonut, että niin kuin sun pitäisi lopettaa toi, kun se menee niin kuin liian tieks, niin joo, tunteisiin. Joo. Mutta, mutta mitä se on sitten antanut, niin sehän on kyllä sitten antanut niin kuin ihan älyttömästi, että tämähän on ihan super onnellinen. Niin kyllä, niin kuin, kyllä. Joo, et, joo, se, se sulla niin kuin justiin on, että et silloin kun se auto toimii ja sitten se sujuu, mm. niin sitten se niin kuin, Sulla on justi aina se super. Ja joo, se, siis se, se, on niin, sen, sen se, näkee. joo, ja se, se, on ihan parasta. Niin. kuin, niinku, että en, en, mä tiedä mitään parempaa Se yksi onnistuminen, oikeasti. niin se ehkä se viisi pettymystä joo, aina. Joo, enemmänkin, 50 pettymystä. <laughs> <laughs> se, koska siis se on niin naurattavaa, että sä ensin, niin kuin monta kuukautta, sä vihaat sitä autoa tavallaan, ja sä vihaat ihan kaikkea, mikä siihen liittyy. Ja mä oon, niin kuin, sillä hetkellä, kun se mun auto on ruikulla ja joku muu laittaa jotakin videoja ja kuvaa, kun se on ollut ajamassa, joo. niin, mähän, niin kuin, mä oon tosi iloinen sen toisen puolesta, mutta samaan aikaan niin kuin, en mä pysty katsoa. Niin, kyllä, se tuntuu niin pahalta. Niin, sitten. se tuntuu niin pahalta. Mutta joo, et silloin kun pääsee ajamaan, niin sehän on siis, en mä tiedä, se on niin sellainen vapauden tunne. Kyllä, kyllä. kyllä. Niin Silloinhan se auto toimii. ja ja pääsee ajamaan, niin eihän silloin ajattele mitään. Ei mitään niin muuta, se on, aja, niinku a, se on vaan se. Ajamista se on, sitä pelkästään. Joo, että et, et ehkä niinku, mä oon jotenkin addiktoitunut siihen aika pahasti. Varmaan, mutta ei, ei mä ole kokenut sitä haitallisena addiktiona kuitenkaan. <laughs> ehkä se on, se on ihan ok verrattuna niin. huumeisiin ja alkoholiin niin, ja niin, kaikkeen niin. muuhun. Ja sitten kuitenkin, niinku, jos miettii, että mitä kaikki ihmisiä se on tuonut mun elämää. Kyllä. Ja, kyllä. Niinku, ja sitten myös nämä kaikki työjutut. Niin. Jos noin BMW-työt, niin ne on ihan täysin driftingin niin kautta. Että jos se olisi alkanut sitä ajaa, niin en mä tekisi niitä hommiin nyt. Joo, Et joo, Se on, se on niin ihan fakta. Harrastuksesta saanut osittain työn. Kyllä, joo. Se on, se on ihan kunnioitettavaa. Kyllä niinku jos miettii valkakupissa, niin kyllä se silti enemmän antaa kuin ottaa, vaikka se ottaa kaiken, mutta se antaa sitten kuitenkin. <coughs> antaa pari prossaa enemmän Joo. kuin ottaa. Ja, ja se, se riittää, se pari prossaa. Kyllä, <coughs> kyllä. Se on, Silloin ollaan jo plussan puolella. Kyllä. Jo. Kyllä. Öö, mitä on parhaita muistoja tai joku paras muisto? Onko jotain kisaa tai joku jo, jotakin reissua muuten tai? <coughs> äh... No Ka ei. Toinen kysymys oli karvaimmat pettymykset, mutta siihen voi varmaan listata nämä kaikki. <tos> <tos> Sanotaan kakkossuareri. <coughs> Joo, se, se raukka kyllä. Mm, solikka. Se oli sinänsä kyllä, että siis vaikka me kaikki yritin, niin meidän tämä rakkaustarina nyt vaan, se ei niin ollut tarkoitettu kyllä. kestämään. Mutta tota, parhaita muistoja, siis kyllähän niin kuin ei mikään yksittäinen kisa eikä mikään niin kuin joku pokaali tai tällainen, niin en mä, en mä osaa, niin mä ehkä siitä huono niin kuin kilpailijana, että mä en arvosta niin kuin niitä niin korkealle. Niin. Että enimmäkseenhän mä nautin siis siitä, kun mä saan ajaa. Joo, kyllä. Ja sitten semmoset hetket, kun se auto toimii, niin että jos, jos mä nyt sanoin että viime kauden parhaaksi muistoksi viimeinen ajokerta Pesämäellä, sai laittaa semisliksit alle ja auto toimia ja neloselkaasu mennä. Joo, niin, se oli niinku parasta. Kyllä, Et va kyllä. Vaikka niinku siellä oli ihan muita sellaisia kilpailullisesti tai niinku tuloksellisesti onnistumisia, mutta ei ne ollut niinku se juttu. Mutta sitten myös, mä nyt muutenkin rakastan niinku reissaamista. Niin sitten kaikki noi, kun on käynyt ulkomailla ajamas. Ja, ja tota, en mä tiedä miksi, mutta jotenkin se reissu Puolaan sinne Varsovaan, niihin kymkanakisoihin, kun mä kävin, niin ajan siellä, niin se on kyllä jäänyt yhtenä mieleen niin kuin semmosena tosi kivana reissuna. Kyllä, kyllä. Ja sitten tietysti nyt kun Juhan niin kuin yhdessä ollaan ajettu jotain kisoja, Juhaa toki ärsyttää se, että jos molemmat ajaa ja nyt me ollaan vähän sovittu, että ensi kaudella ei ajeta samoja kisoja. Joo, kyllä, joo. Mutta hmm. eli en osaa Kokona sanoa. Kokonaisuutena. Niin. Joo, en osaa sanoa yhtä joo. asiaa. Tota... Öö, sitten mulla on täällä niinku sellainen henkilönä Krisse, niin, niin, me juteltiin tästä jo epualla vähän se, mutta, mutta niinku, aluksi kun mä tutustuin suhu, niin, niin sä olit ehkä silloin niinku ulospäin suuntautunut, aina vähän varautunut. Mm. Sitten sit siinä tapahtui jotain, jotain, että sä olit aika, aika sellainen sisäänpäin kääntynyt ja sitten mua samalla mua itse häiritsi välillä myöskin niinä aikoina se, että Sä, sä, somessa sanoit, että moikku, että tulkaa moikkaamaan mua varikolla. Sitten mä näin, että mitä se oli varikolla, niin kuin su niin Onko mä väärässä, jos mä sanoin, että sä et halunnut, että ne tulee juttelemaan aina välillä? Joo, et, et, et ku, se, se oli ehkä, ehkä vähän ristiriidassa, mutta sitten niin kun mä sanoin sulle epualla, niin sä oot niin puhjennut kukkaa. <laughs> niin, joo. Niin. Siis, joo, musta on tosi mielenkiintoista, että sä oot huomannut tämän ja en mä tiedä, ehkä muutkin on. Joo, no, ja sä, rakas sä niin... tyttöystäväni myöskin. On, on niin kuin se sanoi, että kun se on nähnyt kuitenkin 18 vuodesta mm. lähtien sua, niin... niin varikoilla ja te ette ole niin jutellut käytännössä ihan hirveästi. Niin, tai joo. Ainakaan vuosina ollenkaan. Ja sit nyt se oli, että no Chris, se tuossa oikein pari sanaa vaihtoa ja sitten <laughs> Veera katteli bussistakin tyyliin ja mun kanssa jutteli. se on niin kuin jotenkin niin kuin mm. avautunut. <laughs> joo, siis siihen on kyllä vaikuttanut myös moni asia. Että tota, Tietysti niin se mun tausta, niin meidän isä tosiaan, tämmönen väkivaltainen alkoholisti ja sitten toi konkurssihomma ja Joo. justiin niin se, mä olin masentunut sen jälkeen ja ihmiset kirjoitteli netissä ja mä olin tosi niin varautunut ja mä olen muutenkin... muutenkin... Siis, menee sellaisen Niin sitte. ja mä oon ollut siis aina tosi ujo ja Joo. mä oon myös kiusattu paljon koulussa, mä oon vaihtanut monta kertaa koulua, okay, kun me muutettiin okay. paljon ja niin kun, monta eri juttua, mikä on tehnyt musta ehkä niin semmoisen tiedätkö, vähän sulkeutui sinne kuoreensa. Joo. Ja sitten mä olin muutaman vuoden sit, niin kuin ajanut driftingiä kilpaa, ja sitten siinä oli vähän sellaista niin kuin, seksuaalista ahdistelua joiltain tahoilta, ja, ja sitten sit se niin kuin, ehkä vielä teki lisää niin kuin sitä, että sittenhän mä en ajanut niin kuin, pari vuoteen niin kuin, kilpaa, että mä pidin auton ja mä ajoin niin kuin, höntsää ja näin, Joo, no, mutta, tota, mutta että niinku vielä niinku jotenkin sulkeutui lisää ja oli niinku tosi varautunut ihmisten suhteen. Ja jossain vaiheessa mä täysin, että, että kun mä tapaan jonkun ihmisen, niin mä automaattisesti oletan, että se niinku ei pidä musta, tai että sillä otan mua vastaan, tai se haluaa mulle pahaa. Joo, ja mä olin niinku aina vähän sellainen, että jos joku oli mulle ystävällinen, niin mä olen miettinyt, että miksi toi oli mulle ystävällinen. Ja, niinku ja sitten mä että tästä on niinku päästävä eroon. Että en mä voi olla tällainen, en mä Joo. halua olla. ja öö, No sitten niinku, kyllä itse asiassa täytyy sanoa, että noi BMW-työt on niinku, nostanut omaa itseluottamusta ja tämmöistä itsetuntemusta ja varsinkin sit se koulutus, minkä mä kävin Saksassa, niin niinku, siis kyllä mä oon ollut sen jälkeen aika eri ihminen. Niin, siinähän joutuu olemaan niinku, tosi uusien ihmisten kanssa päivittäin, joo, kun tulee koko asiakkaita. Niin, joo. Niin, joo. se varmasti avaa silmiä niinku, eri lailla. Kyllä, joo ja sitten tavallaan niinku, Tiiäks, kun on kääntänyt se jotenkin, että, että, että niin kuin mikä on pahinta, mitä voisi tapahtua. Niin, joo, niin kuin, kyllä. Että et jos, jos mä nyt oon niin vaan oma itteni, niin mikä on niin pahinta, mitä <coughs> niin, voi tapahtua. Kyllä, just näin. Ja just sit, näin. sit tavallaan niin se, kun on selvinnyt niistä paskoista jutuista niin kuin, ja tajunnut, että, että vaikka kaikki mun ihmiset mun ympärillä pettäis mut, Jao. niin mä en petä niin itteeni, ja mä. Tiiä, pysyn omilla jaloillani ja kävelen niin. vittuun tästä sitten, <laughs> kyllä, et, että kyllä. Niinku, et ei mun tarvi niinku pelätä enää mitään, mitä joku muu voisi tehdä mulle, niin, koska mä pärjään kyllä, kyllä. Tiiäks, niinku, niin sit se on tavallaan, että ei mun tarvi enää niinku sulkeutua, ei, koska ei kukaan voi, niinku, ei kukaan <laughs> voi tehdä mulle mitään, et se on varmaan niinku yksi iso juttu, ja sit No, tietysti niin tämä mun ja Juhan suhteen alkuajat ei ollut mitään kauhean helppoa. Joo, Et siinäkin toki mä olin niin varmasti aika varautunut just jossain varikolla, koska tavallaan ihmiset otti niin. aluksi aika paljon puolia. Joo, kyllä, kyllä. Ihmiset otti tosi paljon puolia. Ei nyt välttämättä mennä ihan niin syvällisyyksiin. mutta... mutta... mutta niin kuin... Ja totta kai jotenkin onhan se ymmärrettävää, että... että Sä, sä tai ihminen mm. vaihtaa tai menee ero ja sitten menee, mm -hmm. alkaa seurustelemaan toisen kanssa, niin, niin totta kai ne mielipiteet, mut, joo, en voi kuvitella, kuinka vaikeaa on olla tuolla, tuolla varikoilla, että et, et, on vaihtunut mies yhtäkkiä ja, joo, ja ka, joo. kaikki vaihtuu, ja niin, sit... niin kyllä sitä varma, varmaan niin kuin selän takana puhumista oli ja mäkin tiedän, että totta kai sitä oli, mm. mutta se on hyvä, että me ollaan miehisessä lajissa. Joo, sitä se... oli ä, käsi käsisydämellä, niin, niin sitä oli todella vähän. Sitä Joo. mä voisin... Voi jumalauta, jos nyt olisi taas ne Nii, meidän heppa heppat, yep. niin, Joo. niin niin Joo. Ai, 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 ai... Et, Iha, ihan vilpittömästi pakko sanoa, että siitä oli yllättävän vähän. Joo, mutta sitten et... niinku ehkä se oman pään sisäinen just. Tieks, ja, ja se, että et se ajaminen ja se, niinku sinne radalle meneminen oli aina ollut niinku se paras juttu ikinä niinku mun elämässä. Ja se oli se henkireikä. Ja nyt mä, mä en tavallaan halunnut mennä. Joo, kyllä. Koska niinku, mä, mua ahdisti olla siellä. Mä en niinku tiennyt, että kuka nyt haluaa puukottaa mua selkää ja niin edelleen. Mutta sitten siinäkin tämä... Niinku, kun alkoi miettiä, että mikä on pahinta, mitä voi tapahtua. Kyllä. Niin kuin, että en mä... Tiedätkö, tämä <laughs> nyt kuulostaa tosi itsekäältä jotenkin, että en mä tarvi ketään. Totta kai mä tarvin, mutta niin kuin siihen, että, että mä pärjään. Niin kuin... Ja jos, jos asiat jotenkin menis huonosti, niin, niin mä oon aika hyvä aloittaa alusta. Niin, niin, niin kun, Että ei, en mä enää pelkää niin kuin, sillä mitään. Joo. Niin sit se, se, siitä mä oon varmaan puhjennut Se on hieno nähdä. Se, se, on todella, todella hieno nähdä. Ja tota, äh, on somessa paljon seuraajia, ja mistä mun on pakko nostaa sulle hattua, niin, niin äh, siellä on, tota, mä katsoin, niin siellä on, on jo kohta 10 000 menee, menee rikki ja... ja, ja... IGS on kuule 16 jotain tuhatta. Ei kun jossain oli, Sitten, oliko Facebookissa? Yhdeksä? Facebookissa varmaan 20 joo, niin joo. joo. näin, joo. Mulla on vaan 14 000 ikes. Mut <hys> mikä on hienoa ja mistä mun pitää nostaa hattua, niin tota, sä et ole tisseillä ja perseellä hoitanut niitä. Oletko joskus miettinyt tätä, että olisi saatana helppoa, Ois. kun laittaisi ajohaalarin lanteille, auton taustalle, Vähän tissiä esille, demonstroitaan saamalla. Mutta sä on lähtenyt, mutta oot varmaan miettinyt, että saisiko sillä lailla seuraajia? No varmasti siis, siis sais, joo. Mulla on ollut yksi yhteistyökumppani, joka olisi halunnut, että tehdään sellaisia kuvia, ja mä sanoin heti, että ei niin kuin missään tapauksessa tehdä. Kyllä. Et mulla on ihan fine, että on jotakin niin tämmöisiä babeja siellä, niin, niin, ei, niin, siis naiskauneushan on niinku ihana asia, mutta mä en ole, niin kuin, kiinnosta niin tämän autonkaan missään, kun mä haluan ajaa sillä. Niin, ja, niinku, ja sitten tavallaan ehkä naisena moottoriurheilussa niin on muutenkin sitä uskottavuusongelmaa, että ihmiset ei ota niinku, tosissaan ja ne ajattelee, että mä, mä ajan, niin että mä saisin poikaystävän tai että mä saisin huomioon tai että mä saisin siis nyt... Siis niinku... naiset sen takia, että ne saa poikaystävän? Mä ainakin ajoin aikoina <tuh> niin, niin, mopolla 15-vuotiaana ja viimeisen päälle, että mä saisin naisia, mutta Aa. ei se kyllä toiminut siihen, että kyllä ne PV-miehet sai niitä enemmän. Ai, oli oliko hauskaan. sulla manki? Ei, mulla olisi ihan derbi, se on iso. Ai, sulla oli derbi, oh, okay. Mä että silloin... mm. Ei, kyllä sen on joutunut sitten toteamaan, että ei niillä... Ei niillä kaluilla tai <tuh> tai tota, ulkonäöllä on saanut, että on pitänyt sit hoitaa sisäisesti niin, nämäkin, on paras. siitä, on, helppo hypätä sitten tuohon, mitä mä oon miettinyt ja mistä teitkin sen videon, että toi naisena motorsportissa ja toi vähättelyhomma. Niin, joo. Niin. Öö, Mikäs tämä oli tämä keissi? M mi mikä meni sitten, mikä laittoi sen kupin nurin sitten viimeisen kerran. Se oli sinänsä tyhmä juttu, että sehän ei ollut läheskään niinku pahimmasta päästä, niin, se juttu. Kyllä. Joo. Mitä kaikkea sä uh, oot saanut kuulla? No siis, no tosi paljon niinku justiin väheksytään niinku, drifting on siitä ärsyttävä, että kun se on arvostelulaji, Joo. niin jos mä pärjään, niin se niinku käännetään niin, että niinku esimerkiksi botnia että mä olin niin huono, että kukaan ei voinut ajaa mun peräs. Joo. Et sä huono ollut, sä olit vaan hidas. Jep. <laughs> Mut Mut ne on si kaksi eri asiaa. Ne on kaksi eri asiaa Kyllä. ja kuitenkin tässä lajissa pitää pystyä ajan kaikkien perässä. Esimerkiksi Laurille ei ollut ongelmaa ja mun perässä. Kyllä, juuri näin, et, juuri näin. Ammattimiehen pitää pystyä, pitää pystyä. Si pitää, pystyä. siihen valmistautumaan. Kyllä. Niin se on tuolla ulkomailla. Niinpä, niinpä. Mutta joo, siis niinku, et a, et siihen pitää keksiä aina joku syy. Et jos, ei se, jos ei se ole tollanen syy, niin, niin sitten se on se, että Mä ei sain säälipisteitä, käsijärvoa. koska mä, no eikä, ja se, <laughs> ei, se on niinku oikea mit, syy, joo, ja joo, sä et joo, silloin niinku syyttänyt mua. Niin, ei, ei, joo. Mutta mut just niinku se, että et, et se syy on jotenkin mussa, tai että mä oon mennyt reittä pitkin jonnekin, jotta mä saan pisteitä, tai niinku joku antaa mulle säälipisteitä, tai niinku... et se on, se on välillä niinku tosi turhauttavaa. Ja sitten just, kun itse, niinku tekee aika paljon töitä sen kaiken eteen, ja sitten joku niin kuin, tavallaan väheksyy sitä, että no isikö maksaa, ja... Ne, tai niin, ku, juha, tai, niin, tai, joo. joku. Niin se, niin ku, se vaan sit jossain vaiheessa, kun sitä tulee niin ku, riittävä määrä, koska alukshan, niin ja muutenkin mä oon aina ollut vähän, että, että, en mä niin ku, reagoi. Ja... Ja sitten mä vaan poistin niitä ja blokkasin niitä ja annoin olla. Mutta jotenkin totta kai se kerääntyy se kuona Kyllä. <laughs> niin ku, itteen totta kai. sitten. Joo, joo. Ja sitten tota, öö, mä laitoin siitäkin silloin Juhalle screenshotin, ja sitten se laittoi mulle vaan, että no niin vittu mikä pelle, että niinku, anna olla ja älä välitä. Ja, ja sitten mä niinku, ärsynnin niin tosi paljon, että niinku, et, miksi mun pitää aina olla, että mä en välitä. Joo mä oon joku niinku roskis, mihin saa niinku heittää sitä paskaa, Joo. ja sieltä ei tule mitään takaisinpäin. Kyllä, et, kyllä. Et, sehän niinku tavallaan, että jos mä vaan aina on hiljaa, niin mä vähän niinku hyväksyn sen. Niin mä te niinku tehdä mulle näin. Niin, mä oon alkanut tekemään sellaista, niin jos mun ja välillä seurailee, niin mä otan screenshotteja sieltä jostain jostain YouTube-kommenteista ja painaa Joo. ihan niiden omilla nimillä sen sinne. Joo, Totta jo. kai mä tiedostan, että ei se välttämättä fiksua, mutta en mäkään jaksa enää sitä niinku koko aikaa Ja sitten varsinkin, jos niinku muijan kanssa oot sohvalla ja sitten joku laittaa, että lihavat on lepposi. se on ihan hyvä läppä. Mutta jos mut... se tulee ulkopuoliselta, niin, niin ei se ole ei se niinku läppä. E ei, ja ja missä, ei. missä kohtaa sä sanotkin sen? Sehän on niinku ihan, i ihan taas... Niinku että, että mihinkä aikaa sen sito, niin, niin, ihmiset ei osaa enää osa käyttäytyä ja ei munkaan tarvi silloin osata käyttää. Mä voin painaa screenshotilla niitä sitten menemään tonne. Ja... Joo, siis niin metsä vastaa, kun sinne huudetaan. Kyllä, että, just et, näin. Et, niin kuin, mun, Siis jotenkin siinä vaan sitten tuli se, että, että nyt mä jotenkin en halua enää vaan hyväksyä tätä, vaan mä haluan niin kuin, vähän sitten sanoa niin kuin sen omankin mielipiteen. Kyllä. Ja sitten mä kävin siis lyhyen keskustelun Instagramin direktissä tämän henkilön kanssa. En siis edelleenkään tiedä, kuka tämä ihminen on. Okei. Eli sillä oli niin kuin yksityinen profiili ja vaan profiilikuva, Mä en, en siis, ei näytä niin kuin millään lailla tutulta tämä ihminen. Eli mä olin tota, laittanut mun uudesta autosta jotain. Joo. Eli siis tästä autosta. Niin, tästä mikä on taustalla, joo. Joo. Ja... Uh, niin, sitten se laittoi mulle viestiä, että kuka sen makso, isi vai pöytälaakso? Sitten mä vastasin, että mitä? Ja sitten se vastasi, että niin, sä sen kanssa häslää? Okei, joo. niinku, siihen, niin tähän lyhyen keskusteluun niinku, sisältyy niin monta oletusta, niinku, oletus siitä, että Mä en itse maksa mun omaa autoa, että joku Killa. muu maksaa sen, ja se on joku mies, se on mun isä, tai, tai se on Juha. Ja sitten samalla vähän niin kuin väheksyttiin meidän parisuhdetta, että se olikin vaan tai häsläämistä. Oli se edes sanonut, että hässit. Niin, oltaisiin <laughs> oltu enemmän oikealla jäljellä. <laughs> Mutta tota, joo. Ja siis sitten, joo, sit mulla meni hermot, ja mä tein sen videon, missä mä sitten annoin tulla. Ja jos mä olisin tiennyt, että sen videon tulee katsoa, niin kuin niin monta sataa tuhatta ihmistä, niin mä olisin ehkä niin harjannut hiukset ja jotakin ennen kuin mä tein teen ja sen. Ja joku taki, missä on hyvä logo. Niin, mä, niin. Mä mietin noita aina jälkeenpäin. <lymphiaries> Joo. Vitsi, tämä video lähti joku mun koronavideo aikoina. Niin Joo. Jumalauta, pitikö se tehdä takki t... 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 päällä? Että voi, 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 kun ei ollut ajatellut mitään. Niin, Joo, koska en mä, ajattelin, että nyt katsoo mun seuraajat ja se jää niin. tähän ja niinku that's it. <S bitcoin> Kyllä, kyllä. Mutta mut sehän... moni tunnisti, että sitä on tuolla somessa niin kuin miehilläkin, joo, joo. niin kun ja sit, joutuu kuuntelemaan kaikkea. Kun mä sit kirjoitin sille jonkun pitkän litanian, ja mä en muista, että oh, eihinkö mä tämän videonkin. Ei, vaan se ensin, kun mä niin kuin vastasin sille jotakin, niin kuin kirjoitin ärsyntyneenä vähän, niin kuin, että kuinka asiat on, joo, niin sitten sit se oli niin kuin, että että on no vähän huumorilta. jotenkin, tieks, niinku, ja tosi moni just tällainen nettikommentoi ja niinku, ensin ne heittää jotakin, mikä on oikeasti ilkeää. Ne, ne, tekee sen ihan tahallaan ja se on, ne tietää, että se on ilkeää. Ja sitten kun sä sanot siitä niinku, vähän, että hei, haloo, ja. niin sitten se käännetään, että no eikö sä nyt huumoria ymmärrä? Että sitten sua yritetään vielä loukata niinku, toista kautta, että sä oot vielä huumorin <laughs> ja, ja tämä teki sen saman. Niin siitä mä myös niinku, halusin siinä videolla sanoa, että, että ei voi niin ensin olla ilkeä ja loukata toista, ja sitten sen jälkeen vielä kääntää sen niin päin, että se on, se on sun syy, koska sä et ymmärrä huumoria. Että et ihmisten niinku, pitäisi vähän saatana miettiä. Miettiä, mitä <laughs> sanoo siellä. Niin. Joo, ja, ja osa tekee kuitenkin, ja haukkuu, ja, ja tekee kaikkea niin omilla nimillä nykypäivänä, niin tuolla Facebookissa ja tuolla. Yllättävän vähän niin kuin, Mä, mä, mä itse silloin ehkä ekoina vuosina sain aika paljon paskaa niskaan niin noista sponssihommista ja kun niitä kinutti ja kaikkea, niin se oli niin vääri joillekin, mutta, mutta yllättävän vähän sitä tulee nykyään, mutta kyllä sitä kuukausittain Joo. tulee just jotain tuollaista pientä, pientä ihmeellistä läskiläppää tai, tai muuta, muuta, että sponssit maksaa ja ja, mutta sponssithan on niin perkeleen helppo kyllä saada, että se on, soittaa. <laughs> niin, se on vaan soittaa. Oh, heitä joo. viisi kiloa, niin, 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 niin laitetaan tarra-auto. Tilinumero ti vaan, <lacht> niin, <lacht> niin sitä tulee. No, ei tarvi mitään muuta, ei, ei tarvitse tehdä. Se on kyllä ihan lastenleikkiä leikki ja se, se homma. On, on. Onko tota, kuinka vaikeaa on ollut olla naisena driftingissä? No, oli, <laughs> oli, oli vähän vaikea kysymys, mutta niin kuin, Mm, mä en to... tiedä, millaista on olla miehenä <hysy> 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 Joo, jo, se, se on vähän vaikea, mut, mutta onko ollut sellaista niin kuin vähättelyä sun mielestä niin kuin järjestäjiltä tai kilpakumppaneilta tai tällaista? Ei, ei mun mielestä. siis. Ne tulee sieltä ulkopuolelta? Ne niin tulee ehkä enemmän ulkopuolelta. Siis joskus mä huomaan, niin että mua ärsyt, saattaa ärsyttää vähän sellainen... Uh, Esimerkiksi viime kesän yhdessä kisoissa mä voitin jonkun kuskin, niin kuin lajittelussa, olin parempi. Joo. Ja sitten se oli laittelun jälkeen se variko niin tosi tosi pettyneenä, ja mä olin vähän sillä lailla, että no mut hei, että sähän sait aika hyvät pisteet. Joo. Joo, mutta mä hävisin sulle. Niin, niin, joo. Ja si mä olin niin kuin, että no anteeksi. Joo, <laughs> et, mutta... Mu että sellaisissa sun, ehkä sun... vähän niin kuin... Niin, se, joo, sellaisissa huomaa mm. se, että joo, hävisin naiselle, joo. Si pakko sanoa, että mäkin olen sulle hävinnyt. Mm. Ja ottaa se kovemmille. Oikeasti? Ottaa, ottaa. Siis mä olen joskus sanonut, Ei. että vittu mä en enää Krisselle häviä. Ja, Ei. Ja, joo, joo, kyllä se niin naiselle häviäminen, niin on se miehillä. Mut kyllä siis se on mähän, pakko. Mähän... Mä en, millään, mä, mä en, mä en mä sulta se. anteeksi siellä? Vai oliko se keskikorvelta? Missä? Potnieringillä. Kun me odotettiin Ei. vedon jälkeen siellä kun piti pysähtyä sinne ja me odotettiin. No sit se oli keskikorvelta. Se voi olla Tiedätkö, kun mä näin sen naamasta, Joo. Kun ne sanoi, että mä menen jatkoon ja että se tippuu, niin mä näin sen niin naamasta, että nyt... Niin kuin, joo. Jo, meillähän kerrottiin tulokset vasta, katos sitten. Niin olikin, edessä. eli se oli joo. keskikorpi. Ja joo. mähän, mähän pyysin siis oikeasti, <laughs> mä olin anteeksi, <laughs> että mä anteeksi, koska joo. kyllä mä tiesin, että mun perässä on vaikea ajaa. Nii, siis kyllä, se mun autohan oli niin kuin vittu saippua pala, sehän vaan liuku, joo. eikä niin kuin se oli ihan järkyttävää paskaa kyllä, niin kuin kyllä. itsellekin. Et, et, niin Mutta joo, että siis Sinänsä joo, tollaset asiat. Ja sitten joskus ehkä niinku huomaa, varsinkin silloin kun mä olin ainut nainen aina joka paikassa, niin se oli vähän niinku yksi kaikkien puolesta. Että niin, jos mä niin, hävisin, joo. niin kaikki naiset hävisivät niin, niin, Ja kyllä. jos mä pärjäsin, niin kaikki naiset pärjäs. <laughs> Tiäks... <laughs> Mut se on jääkiekossakin. Suomi voittaa, koko Suomi voittaa, <laughs> niin, Suomi kyllä. Häviä, niin. kyllä, eli tää, tää koska niinku, mulla oli hirveet paineet siitä, että mun pitää... Niinku, näyttää, että naisetkin voi ja nainenkin voi, Että niinku, et mä en vaan niinku, itse hävinnyt, vaan mä niinku, petin koko tämän sukupuolen. <laughs> <laughs> niinku, että mä ehkä Joo. otin sen kanssa vähän niinku senkin asian liian Enää Nyt kun on muitakin naisia, niin nyt mä en ole katoa enää yksin. Jos, niin, niin. jos mä mokaan, niin mä voin luottaa, että Elena hoitaa. Ja... Ellulle terveys <laughs> Joutuu ottaa nyt... jo puolet harteilla <laughs> kantamaan. Joo, siis... Sähän olet niinku, teknisesti, sä oot todella, todella kova, kova ajaja. Mä sanoinkin, että se Sladimasters, mitä sä ajoit viime mm. vuonna, niin se oli niinku tehty sulle niinku, sääntöjen ja tällaisten puolesta. Mm. Eli sä oot tekninen aja ja sä osaat ajaa todella hienosti ajolinjaa ja niinku, todella tyylikkäästi. Et se on siinä paria, jossa sitten. Siellä se on se parantaminen ja sellainen niinku pieni aggressiivisuus siihen. Mutta sehän on niinku lajitteluissa hienoja pisteitä ja mielestäni ihan syystä. Et, et, et se on se linjausu kohdilleen ja mikä siinä. Joo, siis e, kyllä mä niinku odotan sillä innolla ensi kautta, että eihän nyt mulla... Niinku... N... Mulla. Joo, nyt niin voi tehdä ihan Nyt voi tehdä ihan mitä vaan. Nyt voi tehdä vielä. ihan mitä vaan. niinku et että eihän mulla ikinä ollut niinku lähellekään tämmöistä autoa, mikä tää tulee olemaan. Niin, Toisaalta, siellä on saanut niin keppiä, Jep, kaikki. mä oon kaikki. niin kuin, vähän kauhuissani jopa. Jossain että... Sä, sä sanoit, että tähän on niinku nyt laitettu kaikki, mitä joo. Kautta, niin kuin on. No e, mitä siis haluaa. onhan, jos nyt ka- no tää päätä, niin tossa on niin heti sitten... Ke et, et ollaan kuitenkin sillä eri niinku mittakaavassa, mutta niinku mulle, että tämä autohan niinku, on jotain ihan älytöntä. Että saa, saa ajaa ensi kaudella Semillä. Ja, ja tota... Niin on pakko sanoa tässä podcasti ihmisille, että auto, joka on taustalla, niin on tämä Krisse 636, että sitä kannattaa käydä Krisse someissa ja hmm. YouTubessa katsomassa, mutta tämähän on tosiaan on, on päivitetty sitten kaikki. Joo. Tehtiinkö tuohon kaaret uusiksi, ja, tai Ää... ne oviputket? Joo, niitä, niitä vähän muutettiin, ja, ja tota, mähän haluan istua tosi korkealle, minun on pakkokin istua mahdollisimman korkealla. Kyllä. Niin sitten se ei olisi ollut enää laillinen, tämä ylin oviputki. Ah, niin, Mä joo. olin sen Lu yläpuolella. Joo, Eli juu, sit kyllä. ne no, piti niinku senkin takia, plus ulkonäön takia, ja turvallisuuden ja kaiken takia, niin... Niin niitä muuteltiin, mutta siis joo, siihen alkuperäiseen kysymykseen naisena driftingissä. Ai, niin joo, taas meni viisi minuuttia ja pikkusen... Pikkusen, pikkusen hairahduttiin, eri. mutta siis joo, että et siinä on niinku hyvät ja huonot puolet mun mielestä. Että et jos ajattelee, että moni niinku mies kuski, niin ne saa tulla sinne ajaa, Ja että oli ne nyt niinku huonoja tai hyviä, niin ne saa olla. Joo, Eikä joo. siitä niinku sillä lailla tehdä numeroa, mutta siis monihan niinku vaan että no mennään nyt kattoon, kun se muija ajaa. Ja tiedätkö, siis kuin, niinku, joo, että, sit mä... mäkin kuulen sitä jossain niin. töissä, niin kuin, ajaako se tyttö vielä? Niin, niin joo, <laughs> niin, niin. niin, <laughs> niin sitten sit mietti tyttö, niin. <laughs> niin, ja, no, pian, no, pian no, 40. 40... <laughs> <t> <laughs> niin, kyllä. Mutta <laughs> joo, siis, että ei, niin ei, ei saa mokata rauhassa. Niin, niin, kyllä, kyllä. eikä, eikä saa tehdä mitään niin kuin sillä Mut Mutta sitten siinä on se hyvä puoli, että sit se auttaa niinku yhteistyökumppaneiden saamisessa ja niinku tällaisessa. Se on niinku täysin, hyvät kyllä. ja huonot puolet. Joo, joo. Onko tota, sä oot tietenkin kyllä, tai onko sä tietoisesti käyttänyt sitä hyödyksi niinku yhteistyökumppaneiden haussa, että sä oot nainen, vai, vai onko se vaan niin kuin auttanut? Että sitä sä et ole tiedostanut ja käyttänyt sitä. Öö, kyllä mä varsinkin alussa siis käytin. Niin joo, Niinku käytin. Totta kai, totta kai. Silloin varsinkin batteri, niin Mähän menin sinne ihan täysin sillä kulmalla, että mä oon ensimmäinen nainen Suomessa, joka alkaa ajaa tätä lajia. Kyllä, kyllä. Ja ne oli heti, että selvää, <laughs> että joo, niin kuin, joo. tässä ne näin. Ne haistaa sen, että siinä on näkyvyydet joo, ja olihan joo, siinä totta näkyvyydet kai. ja kaikki. Et, kyllä, kyllä mä, niin mutta sitten ehkä nykyään niin on aika paljon sitä, että et mä myös etukäteen niin kuin, tiedätkö, mietin, että ketä mun kannattaa pyytää. Et en mä enää niin vaan tiedätkö, eti jotakin yrityksiä ja ihan niin kuin randomilla ota jonnekin yhteyttä. Niin joo, joo, Vaan niin yleensä ne yritykset, mihin mä otan yhteyttä, niin ne tietää joku, kuka mä oon. Jaa, niin ei mun tarvi enää erikseen sanoa, että niin mä oon sit nainen, joka ajaa riffinkiä. <laughs> että niin kuin, et en ole et... Christian. <laughs> jo, en ole Että kyllä Toki se on nyt niinku helpompaa ja sitten, että on jo tehnyt jotain, koska silloin alussa myös oli sitä uskottavuusongelmaa siinä, kun sä yritit saada jotain sponssia, niin, tiedätkö, ne oli vähän sillä lailla, että Aa, joku nainen, niin kuin <tuh> niin, <tuh> et niin, ihan sillä lailla, joo. Joo, ei, ei, mutta siis, joo, olen käyttänyt. Kyllä, ja se on oikein, <tuh> se, pit, se pitää, jotkut <tuh> joo. käyttää ajotaitoa hyväksi, Jot, jotkut joo. sukupuolta ja niin. suhteita ja jo, muuta, niin ja totta kai siis se Siis kaikki. Mun mielestä ihan kaikki, kaikki ilo irti. Tisseillä en ole vielä mennyt, enkä ajatellut mennä, että tota. Se, se jää vielä sitten jollekin joku muulle. Joku muu saa hoitaa. Ei, ei ole käyttää. vielä tullut sellaista. Ei ole vielä tullut. Elukaan, ei ole sellainen, vaikka upean on hänkin, mutta mm. ei ole, ei ole käyttänyt. Tulee varmasti. Tulee, osku. ja miksi Tulee? ei? Miksi ei? Siis... Ei se mun mielestä väärin ole. <laughs> ei, ei, ei. <laughs> ei. Siis jos muutenkin niin kuin tykkää niin, sillä lailla esitellä itsellä. Niin, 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 niin siis ilman muuta. Jumalauta, Et kyllä jos joku... siinä olisi jollekin. Niin. Joo. Tai ota sä silarit ja... No ei, mulla on nämä B-kupit jo valmiiksi, <laughs> niin se laittaa ne esille vaan tai niin kääntää esille. vähän niitä tuolta kainaloista tuohon no, si no, no. sivulle päin, hmm. ei kun keskelle päin. <laughs> Tulevaisuuden suunnitelmi driftingi ja sanotaan motorsporti osalta, mitä, mitä meinat, sanotaan tässä hmm. tyyli viiden vuoden tähtäimellä vai me sä vuosi kerralla? No aika lailla vuosi kerralla, että siis Juhahan nyt tässä on halunnut jäädä eläkkeelle pitkään ja mä oon painostanut, painostanut tämän auton rakentamaan ja, ja tota, Aina mä vähän niin kuin lupaan, että no ensi vuosi vielä ja sitten voidaan rauhoittua. Ja ensi vuosi vielä, ja, mutta, <laughs> tota, mutta ensi vuosi vielä. Kyllä, <laughs> että, kyllä. Niin, mutta, mutta mehän tuolla kahvilla äsken sanottiin, että Juha voi myydä pois ja lopettaa, niin sitten on aika. Se on ehdottanut sitä jo, äh, että niin. se olisi vaan mekaanikkona. Ja se viime kesän monta kertaa sanoi, että sen mielestä on kiva olla niin kuin mulle mekaanikkona. Niin, ja kyllä, niin kuin joo. näin, että se, se tykkää, mutta kyllä mä haluan, että se ajaa. Ja mua ärsyttää se, että me ei olla ikinä oikein hyödynnetty niin kuin sitä yhteistä treenimahdollisuutta. Mehän ei niin, niinku olla siis, se on ihan yhden käden sormilla laskettavissa, mitä me ollaan yhdessä treeniä, mikä on täysin idioottimaista. Niin, no nyt teillä on, oli sanois, että saman autot, no ei vielä, no, ei, ei lähellä, vielä. mutta ei. Te samalla pyörällä, tai siis semisliksillä, sanotaan joo, nyt näin. Joo, Et mä ajan vähän kapeammalla mä... ja Juhaa ajan vähän leveämmällä. Vähän ja... pidävemmällä <laughs> seoksella. Mutta... ja silloin varmaan puolet enemmän hevosvoimia kuin mulla. Mutta... Kyllä, kyllä, mutta tota, nyt sitä voi enemmän hyödyntää joo. siis myöskin. joo voi ja, ja, kyllä mä aion pakottaa Juhan, että sen on pakko tulla mun reenaan, koska siis mä en ole ikinä oikein päässyt reenaan tandemia ja just se, miten mä lähin pro-tasolle, niin mä en ollut ajanut ikinä tandemia, kun mä menin ekaan pro-tason kisaan. Kyllä. Et M ensin mä ajoin, mä ajoin sitä. ensimmäisen mun tandemin, kun mä olin kaavios epuas. <coughs> mä mitä tässä pitää tehdä. Se oli silloin vielä vanhalla paikalla. Se oli vanhalla paikalla, joo. joo. että et, treeniä, se on mun tulevaisuuden suunnitelma. A oppia ajan tällä autolla mahdollisimman hyvin. Toivottavasti tekniikka kestää, että mä saan oikeasti ajaa. Joo. Siinä tulevaisuuden. Si siinäpä ne. Sitten seuraava osio, kun me ollaan nyt käyty tämä paperi. <laughs> eikö siellä oli yhdet kysymykset vielä itse asiassa. Tuota, seuraava osio on... Sitten kun tämä on iso tämä podcasti, niin joo. tähän tulee siellä tunnarikin vielä sitten joskus sitten tähän. Mutta nämä on Kaukosen Instagram-seuraajien kysymykset. Uh. Mä ehkä aina vähän näitä sitten, tota, mä en ihan kaikkiin kysy, mutta... Joo, sä vähän editoida. No, aina välillä, mutta tota, niin kuin täällä on esimerkiksi, miltä tuntuu olla naiskuski, nice, niin se me ollaan käyty no joo. ja, ja. <laughs> ja tota, No ot otetaan tuosta MP Lauri Heinonen. Ah, no tota, ää, Lauri Heinonen, niin mun mielestä siis ihan älyttömän taitava kuski ja arvostan ihan äärettömästi niinku kuskina. Aika hiljainen. En mä oikein tiedä, minkälainen on Lauri. Niin, joo, kyllä. Laurin faneista osa, niin MP niistä, en, en pidä. <kli> Saa puhua suoraan, kyllä. Ja tämä ei todellakaan koske siis kaikkia, siellä on varmaan ihan muutama mätämuna, jotka on pilannut mun silmissä sen faniporukan, mutta ehkä niiden käytös joissain kisoissa oli sellaista. Mutta siis mun mielestä on hauskaa, että meidän tiimi ja niiden tiimi yleisön puolesta on tällainen tosi iso vastakkainasettelu. Joo, on. Kyllä, ja sitten taas niinku tiedäkään. kuskien kesken, ei meillä ole mitään ongelmaa. Niin, joo. Ja siis nytkin AKK-Mitalikaalassa niin Lauri Heinonen ja lähinnä sen äiti istu meidän pöydässä niinku suurimmalla illasta. Ja, <laughs> ja niinku ei meillä, siis mehän ollaan niinku tosi... Kyllä. Totta kai, ka, niinku ka, ka, kavereita, kaikki on niinku hyvin. Joo. Mutta ilman muuta sitten, kun Juha ajaa Lauria vastaan, niin... Sitten ollaan verin Sitten ollaan. Saatana. Lempiauto, jos BMW ei lasketa. Ai niin kuin merkki. Niin, niin, joo. Vai lempiauto? No lempiauto. Mun, Manta. No, mikä? Mun niin Opel Manta. Manta. No, täällä oli seuraava kysymys, että mitä Mantalle kuuluu? Mantalle kuuluu ihan hyvää. Se on talvi unilla. Ja tota... Joo... Ehiin ajaa Mielä viime löytyy. kesänä vähän ja, ja katsastiin ja uusilla lailla, niin siinä on kahden vuoden leima, eli ensi kesänä ei tarvitse katsastaa, voi vaan ajaa. Manta löytyy ja tulee aina löytymäänkin, jos multa kysytään, eli 18 vuotta ollut mulla se auto. Kyllä. Ja mihkään ei ole lähteä pois. Mä muistan, että se on sulle niin rakas, kun sä kerran toit... Toit Viro jerrykannuja sillä ja sitten... Juhalle. Mä, noin... mä, oon Juhalle etanolia. Juhalle, joo, joo, joo. ja silloin sä et senkaan seurustellut edes, mutta joo. mä oon silloin, niin kiltti, mä toin sille jättää, jättää, Jerry joo. Helsinkiin ja... Joo, sit mä muistan, kun mä nostin takaluukusta. Jalkanalo. Varo, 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 varo ettei kolauta siihen taka, Joo, se on ollut vähän stressaavaa omistaa se auto, kun kuka kukaan ei saa tulla lähelle eikä koskea, mitä ei voi tehdä, ja, mutta... Kyllä, kyllä. Öö, no, täällä on näitä kysymyksiä, että mistä oot saanut idean Driftingin, se me ollaan käyty, ja sitten mm -hmm. syrjintää miesvaltaisessa harrastuksessa ollaan käyty. Mm -hmm. mä, niin joo, tähän kuulostaa siltä, että mä oon ottanut nämä kaikki kysymykset täältä, <laughs> vaan ihmiset <laughs> ja ajattelee ihan samalla. No, no tämä ei ollut nyt, mutta otetaan nyt sitten Jennin mieliksi kysymys, niin tota, mikä talli on paras niistä, missä käyt opettamassa? <laughs> voiko tällaiseen vastata kun Tää, on kyse joo, heppahommista Tämä on aika paha Mähän, siis tosiaan mä käyn niin ku, ka, kahdella eri ratsastuskoululla täällä, täällä näin, ja tota, sitten mä käyn niin ku, siis mulla on tosi paljon asiakkaita joilla on oma hevonen niin ku, kotona ja mä käyn niiden kotitallilla ja, ja ratsastan ja pidän niille tunteja ja, ja sitten mä käyn jonkin verran myös Etelä-Suomessa pitämässä ratsastustunteja Kyllä. eli Käyn tosi monella eri tallilla. Ei vastata siis, että mikä on paras. Ei vastata. Ei. Sanotaan, että, että mun lemppari heppa on tuolta Kosolan tallilta, sellainen Toivo-niminen heppa. On, se kertoa. on sellainen, se on sellainen vauvahevonen. Minkä ikäinen on Krisse? Naiselta mä hän ei saa, ei kysy, saa mutta kysy... tämä on Jenni, joka kysyy. Niin. Okei, okay. no, Jennille, että mä 85, eli mä oon tänä, vuotta mua tänä vuonna 37. 37, uh, jumala. Joo, eikä on 35 kammella. Uh, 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 uh. Joo, mä oon tämän puuma, kun Juha Hammo on neljä vuotta nuori. Äh, niin joo, joo, kyllä. No. Joo. Näinhän se itse asiassa on. Öö, No jos lupaat, että vastaat suht nopeasti ja yhden homman, niin, niin, mä voin kysyä. Öö, ystävämme Jakobstadista Tuffi Snellman kysyi, mm -hmm. mitä haluat, että drifting-tuomarit tekisivät paremmin? Me ollaan niin paljon jo nauhoitettu, että otetaan joo, tämä nopeasti. Tämä on nopeasti, tämä lyhyt perustelut. Kyllä, just näin, joo. Se on hyvä. Että kuski niin kuin tietäisi, mitä parantaa Ni ja kehittää niin kuin ihan oikeasti, koska tota... Pitäisi enemmän saada niin kuin, informaatio. Kyllä. Öö, sitten me ollaan käyty, että miten, miten sä haluat kehittyä driftingissä. Justi toi pariajoja treenaaminen Joo. ja, ja tämä. Öö, E36 Koupe vai E92? E92? <hah> erittäin, helppo. erittäin helppo. E36 Koupe aina. No viimeinen on sitten vähän... Out of the box. Jos pitäisi aloittaa elämä ihan alusta, missä maassa ja mitä tekisit? Nykyisiä maita ja asioita et saa käyttää. Mä, kun toi kysymys oli kesken, niin, mä olin, niin mun vastaus oli selvää, että mä tekisin kaiken samalla tavalla. Mutta jos siis ei saa käyttää niin nyt tätä maata, mitään, ei, mitään missä sun, mä olen. Sun elämästä sä et saa käyttää mitään tähän kysymykseen. Jaa. Niin, eli ette edes samoja asioita. Valitset nyt eka maan ja sitten, että mitä sä tekisit. Okei. Okay. Australia ja surffaisit. No joo, toi on aika hyvä, <laughs> koska siis joku lämmin maa, mutta öö, mä alkaisin tällaiseksi, niinku, mikä se on, matkaploggaajaksi, joka kiertää joo, maailmaa uu, ja niinku raportoi ja käy, mä haluaisin niinku, käydä sellaisissa eri maissa ja tehdään niin raportteja tällaisista hylätyistä rakennuksista ja niin kuin kertoo, selvittää niiden rakennusten niin historiaa. Okei. Ja niin kuin tehdä tällaista. Joo. Eli ehkä joskus sitten eläke. Joo, ehkä. <laughs> Hei, me ollaan yli puolitoista tuntia Hu. Suuret kiitokset, kun tulit. Kiitos. Ja tota, heitetään tähän loppuun sitten sun somet. Joo mun somet, eli Instagramissa Krisse Aalto, YouTubessa Krisse Aalto <laughs> ja, <laughs> ja, Facebookissa, ää, mikähän mun, Krisse Aalto, jo, joo, sit se löytyy kyllä. Joo, joo. ja sit löytyy, löytyy, tietenkin tiimi, Power, to Drift, Power to Drift Team. Power Drift Team, joo, YouTube-videoit tehdään vähän yhteisiä, mutta aika paljon laitaa Juhan juttuja sille kanavalle, mutta Power to Drift Team löytyy Instasta ja Facebookista ja YouTubesta ja itse mä oon vähän miettinyt tuota TikTokki. Että pitäisikö. Niin sä oot alkanut nyt tekee Instagramin näitä riisiä Joo, riimsejä, no se on, se, se on tosi hauskaa. Kyllä, mä oon katsonut niitä, tulee melkein päivittäin kerkeä tulla tähän kuvaamaan. Joo, jonkun. joo, sitten mä kuvan kato monta valmiiksi. Ah, niin mä joo. vedän aina eri paidan päälle, sitten mä kuvan monta Some valmiiksi ja sitten mun puhelimessa ja sitten mä vaan julkaisen. Niin silloinkin, kun mä olin just laittanut jonkun jutun, niin sitten sä olit sillä lailla, että, että, että sä ajattelit, että mä oon kotona. Niin, jo, niin olikin niin, varmaan. Koska joo, moni kyllä. ajattelee, että mä oon himassa kuvailemaan näitä videoita. Joo ei ne tehdään putkeen. Joo, siinä ne. Kiitos. Kiitos. Mutta tulee täältä vielä yksi tehtävä sitten sulle Kolemista. ihan kohta. Joo niin, mullakin on vessahätä ollut jo puoli tuntia. Öö, kiitos kaikille, ketkä kuuntelitte tai katoitte YouTubesta. Kiitos pääyhteistyökumppani JH Soundille ja Nokian Panimolle tästä, että mahdollistavat tämän podcastin. Kiitos Ville Kaukonen. <laughs> kiitos minä. Ja... Jos tykkäsit jaksosta, niin mielellään, tai jos et tykännyt tai tykkäsit, niin anna kommenttia, että voidaan parantaa. Ja tota, juttuja on vaikea parantaa, mutta jotain muuta voidaan yrittää parantaa. Ja tota, laita mielellään jakoon. Olisi kova, että tämä sarja, sarja löytäisi paljon eri ihmisiä, koska tämän tarkoitus on aika paljon puhua kaikesta muusta kuin tekniikasta. Eli pitäisi, pitäisi toimia monelle ihmiselle. Ja otan munkin somet haltuun. Melkein se on kaukonen 66 nykyään joka paikassa, mihkä mä oon tunkenut. Ne ei, to, ne, ne ei, toimi, vaan ne kaikki linkit mulla jos, jostain Noi. syystä. Että, mutta kyllä te löydätte. Kyllä ne löytää. Viimeiset kymmenen sanaa Krisselle ja sitten tämä meidän nauhoitus olisi valmis. Okei. Okay. Paras auto. BMW. Hevoset. Pitähän vastata tähän yhdellä sanalla. No voitsa parillakin. Tärkeetä? Koti. Koti. Koti, no. Se on koti. Se on koti. BMW. No paras auto. Lanta. Aa, oh, sitä on kiva luoda. Kesä parasta aikaa ihmisen elämässä? Talvi. Ei niin parasta aikaa, ei vaan BMW talviaika ollut best. Siitä olisi ollut kiva jutella, mutta mm. jutellaan jutella ensi kerralla. Otetaan bonus. Otetaan se bonusraita joskus, Joo. kyllä. Sitten joskus kesällä, kun mä katson kisoista nauhoita. Joo, niin, niin sit on ja mä mielelläni kerron pieniä. siitä. Joo, Joo, kyllä. Ja tatuoinnit. Mm. niitä on paljon. Musiikki äärimmäisen tärkeää. En olisi selvinnyt elämästä hengissä Sen ilman. Takia se olikin täällä. Joo. <laughs> ja viimeinen on liikunta. Se on myös erittäin tärkeää. Suuret kiitokset, Chris. Kiitos.